No niin, lämpimästi tervetuloa kaikille tänne Kirkon lähetystyön keskuksen 50-vuotisjuhlasymposiumi. On tosi suuri ilo, että meitä on näin paljon ihmisiä täällä läsnä tänä päivänä ja myös streamin kautta on mukana ihmisiä paljon. Tulee varmasti olemaan tiivis tunnelma ja paljon on ohjelmaa myös tänä päivänä. Ajattelin lukea psalmista 9 näin johdannoksi. Siellä sanotaan tällä lailla. Minä kiitän sinua, Herra, koko sydämestäni. Kerron sinun ihmeelliset tekosi. Minä iloitsen ja riemuitsen sinusta. Ylistän sinun nimeäsi korkein. Tänään saadaan ilota yhteisestä lähetystyöstä samalla kun tarkastellaan sitä, että missä mennään. Ja aloitetaan tämäkin päivä Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Nyt päivän ohjelmasta kertoo meille lähetystyön keskuksen johtaja Risto, ole hyvä. Kiitos Johanna. Lämpimästi tervetuloa kaikille Kirkon lähetystyön keskuksen järjestämään symposiumiin, missiologiseen sellaiseen, ei mihin tahansa symposiumiin. Tervetuloa paikan päällä olevat, tervetuloa streamin kautta mukana etäyhteyksien päässä olevat henkilöt. Aiheena on Jumalan lähetys, muutos ja me, Kirkon lähetystyön yhteisellä matkalla. Eli symposiumissa on tarkoitus puhua toisaalta sekä maailmanlähetyksestä että sitten Suomen evankelis-luterilaisen kirkon lähetystyöstä. Ja tavoitteena on pitää nämä kaksi näkökulmaa, globaali ja lokaali, toissaan kiinni myös sisällöllisesti, koska sitä ne käytännössä ovat. Ohjelmasta muutama sana. Kirkon lähetystyön keskus on osa Suomen evankelis-luterilaisen kirkon kirkkohallitusta, ja me kuulemme tuohon alkuun kohta kirkkohallituksen kansliapäällikön Niilo Pesosen symposiumille, ja hänen ollessa estyneenä ne pitää meille kansliapäällikön erityisavustaja Elina Helqvist. Sen jälkeen vuorossa on kirkon lähetystyön toimikunnan puheenjohtaja Kuopion hiippakunnan piispa Jari Olkkonen, joka pitää esityksen aiheesta lähetystyön muuttuvassa maailmassa. Ja siihen meillä on kaksi ennalta kirkkoyhteyksien johtaja Rosalie Velloso Evel pitää meille esityksen aiheesta Discerning the Times of the Times, Mission in the Bible, koska Jumalan lähetykseen osallistuminen muuttuvassa maailmassa tarkoittaa tänä päivänä erityisesti ja aina on tarkoittanut yhteistä matkaa ja yhteistyötä monenlaisten kirkkojen, monenlaisten järjestöjen ja verkostojen kanssa. Kaikkia niitä ja meitä yhdistävät monet asiat, mutta se, mikä meitä varmasti ainakin yhdistää ja keskeinen peruspilari on Raamattu ja Jumalan lähetys Raamatussa. Ja Rosalie tekee sen etäyhteyksien kautta englannin kielellä, ja esityksen jälkeen on mahdollisuus esittää hänelle kysymyksiä ja kommentteja yhtä lailla. Sitten symposiumin ohjelma alkaa kallistua loppua kohti, mutta siellä lopussa on yksi sellainen tärkeä asia, minkä takia me tänäänkin olemme koolla, eli miten 50-vuotias kirkon lähetystyön keskus on toiminut niissä erilaisissa iltapäivän aikana esiin nousseissa lähetystyön muutoksissa ja koko evankelis-luterilaisen kirkon ja maailmanlähetyksen yhteiseen matkaan. Ja tästä aiheesta meille on tullut puhumaan Jaakko Mäkelä, joka oli kirkon lähetystyön keskuksen johtaja 2000-luvun alkupuolella. Ja jälleen kerran kysymyksiä ja kommentteja sen jälkeen ja itse asiassa koko symposiumin ja sen teemaan liittyen. Ja sitten tämä pitkään toivottavasti vielä jatkuva tilanne päättyy kuitenkin lyhyen yhteenvetoon ja muutamiin loppusanoihin. Eli toivotan teille kaikille mielenkiintoista yhteistä lähetystyön matkaa tämän symposiumin myötä. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa. Hyvä piispa Jari, hyvät juhlasymposiumin osallistujat niin täällä paikan päällä kuin streaminkin äärellä, hyvät yhteistyökumppanit, hyvät työtoverit ja rakkaat ystävät. Tuon tähän juhlasymposiumiin kansliapäällikkö Niilo Pesosen tervehdyksen. Hän on tosiaan estynyt, on tuolla valtakunnallisella maanpuolustuskurssilla eikä pysty sieltä olemaan sitten poissa tätä iltapäivää. Minulla on myös henkilökohtainen ilo osallistua tähän hetkeen, sillä olen aiemmin toiminut KLK:ssa sekä asiantuntijana että VS-johtajana aikanaan. 50 vuotta on kirkon historian pitkässä juoksussa sekä
todella lyhyt aika että todella pitkä aika. Pitkältä tuo aika tuntuu, kun pohtii kuluneen puolen vuosisadan tapahtumia globaalin kirkon toimintaympäristössä, omassa kirkossamme ja tässä talossa kirkkohallituksessa. Moni asia on jatkuvassa muutoksessa. Kirkkohallituksessa eletään keskellä muutoshankkeen myllerryksiä ja niillä on vaikutuksensa myös siihen, miten lähetykseen ja kansainväliseen diakoniaan liittyviä asioita tässä talossa tulevaisuudessa hoidetaan. Mutta samanaikaisesti puoli vuosisataa on toisaalta hyvin lyhyt aika, kun sitä katsoo kirkon lähetystehtävän pitkässä kaaressa. Lähetys on ollut ja on yhä edelleen osa kirkon syvintä olemusta, sen perustehtävä. Lähetys antaa myös meille itsellemme ja vahvistaa kirkkoa. Symposiumin teema on Jumalan lähetys, muutos ja me kirkon lähetystyön yhteisellä matkalla. Yhdessä tehdään tätä lähetystyötä ja lähetys elää muuttuvassa maailmassa. Ja nyt seuraavaksi saamme kuulla piispa Jari Jolkkosen puheen aiheesta lähetystyö muuttuvassa maailmassa. Ja sen jälkeen hänen puhettaan kommentoi Jaakko Rusama ja Mervi Viuhko. Mutta ole hyvä, piispa Jari. Kiitos. Minä olen nykyisin pelkään näitä, että kiitos Vesa. Rakkaat ystävät, sisaret ja veljet Kristuksessa, tervetuloa ja kiva olla yhdessä yhteisellä matkalla. Meidän teemana on Jumalan lähetys, muutos ja me kirkon lähetystyön yhteisellä matkalla. Ja siinähän on jo annettuna muutamia asioita. Ensiksi lähetystyö on Jumalan lähetystä, ei ihmisperäistä käännyttelyä. Toiseksi siihen kuuluu jatkuva muutos. Ja siihen kuuluu tietysti ajatus, että se on tai ainakin sen pitäisi olla yhteisellä matkalla olemista. Ja minun puheenvuoron aiheessa on tullut annettuna lähetystyö muuttumassa maailmassa. Aloitan pohtimalla lähetystyön teologista perustaa. Sori vaan, siitä ei pääse koskaan irti, että pitää teologista aloittaa. Sitten jatkan pohdinnalla, että luon lyhyen katsauksen globaaliin lähetystilanteeseen ja lopuksi sitten vähän tämän juhlapäivän kunniaksi ja merkeissä niin pohdin oman kirkkomme lähetyshistoriaa ja lähetyksen asemaa osana tätä meidän kirkkoa ja myöskin keskushallintoa muuttuvassa maailmassa. Ja teidän oppineiden keskuudessa tuntuu tietysti vähän triviaalilta sanoa, että kristinusko on lähetysuskonto. Tiesittekö sitä? Mutta silti se kannattaa sanoa, koska historiassa se olisi voinut olla toisinkin. Ja nykyaikana se ei ole kaikille itsestään selvää, ei edes kirkossa. Kristinusko on lähetysuskonto, nyt se tuli sanotuksi. Ja tälle on lukemattomia syitä, ei ainoastaan yksi jae Matteuksen evankeliumin lopussa. Vaikka Raamatussa ei suoraan käytetä sanaa lähetystyö, niin se on ilmiönä kristinuskon ytimessä. Sana apostolos tarkoittaa lähetettyä henkilöä, sanansaattajaa. Lähettämistä kuvataan Raamatussa myös sanalla apostello ja pempo, jotka on pitkälti toistensa synonyymejä. Ja Jumalan rakkaus toimii meissä ja samalla lähettää meidät myös toimimaan. Tekee mieli pohtia ihan lyhyesti aluksi, että miksi kristillinen usko levisi Roomaan ja valloitti sen sisältäpäin. Ja mä liityn tässä amerikkalaisen Rodney Starkin tutkimuksiin, joita sitten täydennän omilla näkemyksilläni. Yksi syy oli luonnollinen väestön kasvu. Kristityillä oli keskimääräistä suurempia perheitä ja tähän vaikutti osaltaan Jeesuksen opetusten pohjalta se, että kristinusko suhtautuu myönteisesti lapsiin
Ja kristittyjen perhe-etiikka tuki tämmöistä kunnioitukseen ja elinikäisyyteen perustuvia parisuhteita. Ja tämä loi tietysti turvallisen kasvuympäristön lapsille ja vanhemmille. Ja antiikissa tämä ei ollut itsestään selvää, ei toivottu lapsi saatettiin hylätä. Varsinkin yläluokkaiset naiset saattoivat antaa lapsen imettämisen ja kasvattamisen orjilleen tai palvelijoilleen, ja isällä oli riidan yhteydessä oikeus surmata oma poika. Sen ajan perheoikeudessa sitä pidettiin perheen sisäisenä asiana. Kaikki, jotka olette teinien vanhimpia tai olette ollut, niin tiedätte, että joskus on aika lämmintä lasten kanssa, niin jos meni näin pitkälle, niin se katsottiin, että se on perheen sisäinen asia. No toinen syy oli diakonia. Kristityt ottivat yhteyteensä köyhiä ja pitivät uhrautuvaisesti huolta sairaista, esimerkiksi pandemioiden aikana, myöskin jopa kuolleista tartunnan uhalla. Erittäin tärkeää oli myös se, että kristinusko tuki naisten toimijuutta. Kristittyjen yhteisöihin ja ateriayhteyteen kuului köyhiä ja varakkaita, miehiä ja naisia, vapaita ja orjia, kansalaisia ja ei-kansalaisia, juutalaiskristittyjä ja pakanakristittyjä, pahanhajuisia kadunkulkijoita ja amforan tuoksuisia kartanon omistajia. Ja tämä teki vaikutuksen ulkopuolisiin. Jos Paavalin kanta olisi hävinnyt ja kristityksi kääntyviltä olisi edellytetty ympärileikkausta ja kosher-säädöksiä, olisiko kasteen kynnys noussut niin korkeaksi, että kristinusko ei olisi koskaan lyönyt itseään samalla tavalla läpi? Minusta siis on ehkä liian yksipuolista sanoa, että kristinusko oli niin kuin marginalisoitu ja köyhien uskonto. Se ehkä enemmänkin oli kysymys siitä, että se yhdisti sekä varakkaat että köyhät. Kolmas syy oli opillinen johdonmukaisuus. Mä mietin pitkät, mitä termiä käytän, mutta käytän nyt tätä termiä. Eli kristinusko vetosi myöskin älyllisesti. Kreikkalaiset usko Jumaliin, jotka juonittelivat ja juhlivat keskenään siellä Kreikan kukkuloilla. Ja niitä ei kiinnostanut tavallisen ihmisen tuska eikä arki. Kristityt julistivat myötätuntoista Jumalaa, joka oli kiinnostunut ihmisistä, joka nimenomaan lähetti Kristuksen, otti orjan muodon, samastui heikko-osaisiin ja kärsi meidän puolestamme. Roomalaiset edusti synkretismia, polyteismia ja relativismia, kun he kysyivät, että mitä meidän jumaluuksistamme tämä teidän Jumalamme edustaa, niin kristityt vastasivat, että ei ketään. Toisin sanoen kristityt uskovat, että Jeesus Kristus on tie, totuus ja elämä, eikä vain yksi pelastustie monien joukossa, vaan nimenomaan ainoa pelastustie. Ja tämän ehdottomuuden he myös todistivat kuolemallaan, kun Rooman viranomaiset yritti painostaa vaikkapa palvomaan keisaria. Eli tämä opillinen johdonmukaisuus, jossakin mielessä jopa ehdottomuus, olivat yksi menestystekijä, vaikka nykyaikana se ei ole nyt ehkä suosittu käsitys. Mutta joka tapauksessa sillä oli suuri merkitys. Eli nykykielellä sanottuna kristinuskon menestystekijöitä tämmöisessä sosiologisessa mielessä olivat uskon ja rakkauden yhteenkuuluvuus. Usko yhteen Jumalaan ja rakkaus lähimmäiseen. Oppi ja diakonia. Todistus ja palvelu. Kuulostaako tutulta? Ihan kokonaisvaltaiselta lähetysnäyltä. Inklusiivisuus suhteessa eri ihmisryhmiin, eksklusiivisuus suhteessa muihin pelastusteihin. No, miksi näiden menestystekijöiden mielen palauttaminen on tärkeää? Mä uskon, että arvaatte. Jos ne teki vaikutuksen ihmisiin silloin, miksi ne eivät tekisi vaikutusta ihmisiin myös tänään? No esitän seuraavaksi lyhyesti yleiskuvan kristinuskon globaalista lähetystilanteesta vuonna 2026.
Näkökohdat perustuu tuoreisiin tilastoihin ja johtavien tutkimuskeskusten analyyseihin. Ensinnäkin, niin kuin tiedätte, kristinuskon painopiste on entistä selkeämmin siirtynyt globaaliin etelään. Kristinusko kasvaa Afrikassa, Latinalaisessa Amerikassa ja Aasiassa. Viime vuonna 69% kristitystä asuu globaalissa etelässä ja ennuste vuodelle 50 on 78%. Kristittyjä on eniten ollut Afrikassa vuodesta 2018 alkaen ja tämä kasvu jatkuu. Afrikka on maailman kristillisen kasvun ykkösalue ja sen kasvumoottoreita on muun muassa korkea syntyvyys ja naisten ja nuorten osuus. Kuulostaako tutulta? Eli samat kuin antiikin Roomassa ensimmäisillä vuosisadoilla. Nigeria kasvaa nopeasti huolimatta alueellisesta väkivallasta. Siellä eletään marttyyriuden keskellä. Aasiassa Kiina, Intia, Indonesia muodostaa jonkunlaisen erityistapauksen. Kiinassa kristittyjen määrä kasvaa voimakkaasti valtion rajoituksista huolimatta. Ennusteiden mukaan jopa 100 miljoonaa vuoteen 50 mennessä. Intiassa kasvu tapahtuu erityisesti kastittomien ja syrjäytyneiden keskuudessa. Ja Indonesiassa helluntailiikkeet lisäävät kristinuskon vetoa. Latinalaisessa Amerikassa kristinusko pysyy vahvana, erityisesti helluntalaiset jatkavat kasvua ja kasvu tulee pääosin katolilaisuudesta tai ainakin merkittäviltä osilta katolilaisuudesta. Regio Huetos vuonna 2023 kuvaa ilmiötä käsitteellä Bleeding Catholicism, jossa katolinen kirkko menettää vahvuuttaan ja helluntai-liike kasvaa muun muassa tämän vuodon kautta. Helluntalaisuus näyttää vastaavan moniin niihin tarpeisiin, joihin sitten muut uskonnolliset yhteisöt eivät niin kuin enää tyydytä. Ja se voimaannuttaa yksilöä, se tarjoaa apua arkeen, rukouksella, parantamisella, koskettaa tosiaan ihmisen kokemusta ja antaa myöskin vahvan yhteisön. Toisaalta helluntalaisuudessa ovet myös käyvät molempiin suuntiin, eli se myös jätetään ehkä tavallista helpommin. Kun sen väkevän kokemuksen varassa ei kuitenkaan voi ihan loppuun asti elää, niin sen kokemuksen niin kuin rinnalle täytyy myöskin tulla ymmärrys ja se kysymys siitä, että no mistä tässä uskossa on kysymys, ja silloin rupeaa tämä älyllinenkin puoli sitten kiinnostamaan. Katolisen kirkon skandaalit eivät helpota sen asemaa. Lisäksi Latinalainen Amerikka on ollut 500 vuotta katolisen kirkon lähetysaluetta, mutta kirkko ei ole erityisesti onnistunut tukemaan vakaiden demokratioiden kehittymistä mantereella, joka tunnetaan väkivaltaisista oikeisto- ja vasemmistodiktatuurissa. Ja Pohjois-Amerikassa näillä alueilla kristinusko kutistuu tai kasvu on hyvin hidasta. Globaalin pohjoisen kristillisen väestön määrä laski vuodesta 20 vuoteen 25 keskimäärin 41% vuodessa. Euroopassa tämä lasku on hieman nopeampaa. USAssa kristillisen väestön lasku ei kasva merkittävästi. No, mielenkiintoista nähdä, miten meillä käy. En malta olla sanomassa, että tuossa katsottiin meidän Kuopion hiippakunnan tilastoja. Vuonna 2024 jumalanpalveluksiin osallistuu 332 000, tai näitä osallistumisia oli 332 000. Viime vuonna 563 000. Eli tilastollisesti räjähdysmäinen nousu, ilman että tilastollisesti tavoissa olisi tullut muutoksia. No, tämä vaan tämmöisenä pienenä välikevennyksenä. Lähi-idässä ja Pohjois-Afrikassa kristityt ovat tämä muuten sen verran vielä sanonut, että olisi kiinnostavaa katsoa, miten muissa hiippakunnissa on tapahtunut. Veikkaan, että samanlaista kehittymistä. Ja nyt voi tietysti vähän salaisesti hymyilläkin.
Lähi-idässä ja Pohjois-Afrikassa kristityt on vähentynyt dramaattisesti. Kristittyjen osuus Lähi-idässä on pudonnut 13% 1900-luvun alussa alle 4%. Ja syyt te arvaatte: poliittiset konfliktit, emigraatio ja vaino. Olin itse tammikuussa 10 päivää Jerusalemissa, siellä oli Tero ainakin, oliko muitakin, ja vakuutuin, että Pyhänmaan kristittyjen tilanne heikentyy dramaattisesti. Viime vuonna 250 perhettä muutti pois ja poismuutto jatkuu. Se on siellä iso määrä. Vuonna 2024 uskonnolliset juutalaiset tekivät 111 raportoitua hyökkäystä kristittyjä vastaan. Todellinen luku on paljon suurempi. Ja kun me vierailimme Jordanian kuninkaan luona, niin hän oli huolissaan kristittyjen poismuutosta ja vetosi, että älkää lähtekö pois, te kuulutte historiallisista syistä pyhälle maalle ja teitä tarvitaan täällä Lähi-idässä nimenomaan rauhan puolesta puhujina. Et sielläkin pelätään, että tästä tulee niinku jotenkin juutalaisten ja muslimien välinen konflikti. Kristityt on tässä välissä jollakin tavalla sitten myöskin heidän näkökulmasta tasapainottava tekijä. Pohjois-Korea, ei Pohjois-Karjala, vaan Pohjois-Korea ja osa Keski-Aasiaa on kristinuskolle äärimmäisen vaikeita alueita ja osa myöskin meidän kirkkomme lähetysjärjestöstä työskentelee näillä haastavilla alueilla. Suuri kiitos ja tunnustus teille. Keskeiset globaalit trendit voidaan kiteyttää tilastojen valossa seuraavasti. Ensinnäkin kristinusko jatkaa kokonaiskasvua. 3 miljardin raja saavutetaan ennen vuotta 50. Ateismi ja uskonnottomuus eivät kasva globaalisti. Helluntalaisuus ja evankelikaalisuus kasvavat niin kuin kristinuskon muodoista nopeimmin. Evankelikaalisuuden vuosikasvu on 1,47%. Ja sitten kaupungistuminen ja muuttoliike muovaavat lähetystilannetta. Se leviää erityisesti suurkaupungeissa, varsinkin Afrikassa ja Aasiassa. Ja poliittinen tilanne antaa tietysti ratkaisevalla tavalla tämmöisen toimintaympäristön lähetystyölle, ja tässä en yritäkään kuvata sitä globaalisti, koska kontekstit vaihtelee. Venäjän hyökkäyssota, Netanyahun hallitus ja varsinkin Trumpin hallinto vaikuttaa siihen toimintaympäristöön tällä hetkellä poikkeuksellisen rajusti ja mielestäni myöskin huolestuttavasti. Amerikassa tämä vahingollinen woke-ääriajattelu on korvaantunut sitä varmaan vieläkin vahingollisemmalla MAGA-ääriajattelulla. Yhteinen todistus 2023, johon meidän kirkon sopimusjärjestöt ovat työssään sitoutuneet, toteaa kirkosta ja sen tehtävästä selkeästi. Kirkon perustehtävä eli missio on julistaa Jeesusta Kristusta maailman pelastajana ja edistää Jumalan valtakunnan toteutumista. Kirkko on olemassa, koska sillä on tämä tehtävä. Kirkon tulevaisuus on sidottu tämän tehtävän toteuttamiseen. Me saamme olla osana tätä kirkkoa mukana toteuttamassa meidän yhteistä lähetystehtävää julistuksen, palvelun, lähimmäisen rakkauden, kansainvälisen diakonian kautta. No, sitten tullaan tähän meidän rakkaaseen kirkkoomme. Väärä suunta. Me olemme siis juhlimassa nyt 50-vuotiasta kirkon lähetystyön keskusta ja se on samalla myöskin virstanpylväs meidän lähetystyön historiassa. 50 vuodessa on tapahtunut paljon. Se on elänyt tämä lähetystyön keskuksen jatkuvassa muutosprosessissa ja ketkä nyt on perillä tästä kirkkohallituksen organisaatio-uudistuksesta, niin tietävät, että muutos on iso myöskin lähetystyön keskuksen osalta. Ilmeistä on, että kirkon lähetystyön keskuksen historia tässä muodossa lakkaa tämän vuoden aikana ja tilalle tulee sitten jotakin uutta.
Mutta tästä meidän kirkosta noin Nikean juhlavuoden niin kuin merkeissä, viime vuoden juhlavuoden merkeissä voisi sanoa, että kirkkomme tapa järjestää lähetystyö on syntynyt, ei luotu. Eli se on kehkeytynyt 2 vuosisadan aikana alhaalta päin seurakuntalaisten lähetysinnostuksesta. Bibliaseura syntyi 1812 skotlantilaisen reformoidun papin aloitteesta. Vuonna 1838 Kalajoen käräjillä Paavo Ruotsalainen ja muut heränneet tuomittiin sakkoihin. Ja muistatte miksi? Siksi, että he olivat kokoontuneet seuroihin ilman oikein vihittyä pappia. Ja siksi, että he olivat keränneet varoja lähetystyöhön. Vaikka rangaistuksen tietysti langetti nuo maalliset viranomaiset, niin lähetysinnostus oli kirkolle ja varsinkin sen johdolle ja varsinkin sen piispoille myös ongelma. Lähetysinnostus johti siihen, että 1859 perustettiin lähetysseura. Ensimmäiset lähetystyöntekijät saapuivat ampumaalle Namibiaan vuonna 1870. SLEY perustettiin 1873 ja se lähetti Velruusien perheen Japanin ensimmäisenä lähetteinä vuonna 1990. Aluksihan se oli SLEYn ja lähetysseuran niin kuin, työyhteistä. Kotimaassa kerättiin tuolloin aktiivisesti vapaaehtoista kannatusta työn mahdollistamiseksi. Ja jo ensimmäiset keskustelut kirkolliskokouksessa 1870-luvulla liittyivät kolehteihin ja rukouksiin ja siihen, voivatko lähetyssaarnaajat toimia pappeina kirkossamme. SLEF perustettiin 1922. Se on siis itsenäinen lähetysjärjestö, ei SLEYn ruotsinkielinen osasto. Kirkon ulkomaanapu perustettiin sodan jälkeen 1948 ottamaan vastaan Amerikan luterilaisten kristittyjen tämmöistä kirkollista Marshall-apua sodan runtelemaan Suomeen. Eli tässä oli tämmöinen 1800-luvulla niin kuin ensimmäinen aalto, sitten oli tuo kirkon ulkomaanapu ja tämä seuraava aalto oli sitten 60-luvun lopulta alkaen. Se alkoi evankelikaalisena lähetysinnostuksena ja ehkä myöskin vastareaktiona maallistumiskehitykseen länsimaiden suurissa kaupungeissa. Ja tässä aallossa syntyi kansanlähetyskylväjä ja medialähetykseen erikoistunut sanansaattajat. Kylväjä ja Sansa on maallikkoliikkeitä, niillä ei juurikaan ole pappeja ja uusimpana lähetysjärjestönä on sitten evankelinen lähetysyhdistys ELY. No, ulkopuolinen voi kysyä, että miksi näitä lähes samannimisiä järjestöjä on niin paljon. Näin meiltä kysyttiin, kun lähetysjärjestöjohtajien kanssa käytiin Lontoossa. Mikä se nimi oli, että eikö se nyt ollut sama nimi teille tai jotakin? Että siis ulkopuoliselle kuulosti samalta. No, hyvä kysymys. Tarkemmin katsottuna kaikille järjestöille on tässä systeemissä syntynyt ja syntynyt oma ekologinen lokero kirkon lähetystyön kokonaisuudessa. Ja tällä on haluttu välttää olemassaolon taistelu. Bibliaseura tekee raamatun käännös- ja lukutaitotyötä. Lähetysseura keskittyy erityisesti kumppanuuksiin jo vakiintuneiden paikalliskirkkojen kanssa. Kylväjä toimii tavoittamattomien kansojen joukossa Aasiassa, osin vaarallisillakin alueilla. SLEYn päälähetysalueet ovat olleet Kenia, Sudan, Japani ja Venäjä. Sanansaattajat keskittyy medialähetykseen erityisesti Aasiassa ja Lähi-idässä. Kansanlähetyksen erikoisala on siirtolais- ja pakolaistyö Euroopassa, lähetystyö Etiopiassa, Etu-Aasiassa ja Virossa. Kirkon ulkomaanapu on kansainvälisen diakonian järjestö, joka tekee humanitaarista työtä. Rahoituksen puolestahan se on suurempi kuin muut yhteensä. Ja ELYn lähetysalueet ovat sitten Venäjä, Sambia ja Kongo. Ja
uusia sopimuksia valmistellaan. Osa järjestöistä on samalla myös kotimaisia herätysliikejärjestöjä. Eli tämän pointtina on vaan sanoa, että järjestöt ovat erilaisia historialtaan, identiteetiltään ja tehtäviltään. No, ulkopuolinen voi myös kysyä, että miksi lähetystyö näyttää hajanaiselta. Tässäkin pitkä historia antaa ehkä hieman päinvastaisen kuvan. Vaikka kaikki järjestöt on oikeudellisesti itsenäisiä, perussopimuksellahan kirkko ei puutu esimerkiksi niiden henkilövalintoihin, niin iso kuva on mielestäni se, että nykyinen sopimusjärjestelmä on ensinnäkin vahvistanut yhteistä lähetysstrategiaa. Se on vahvistanut yhteistä lähetysstrategiaa ja se on vahvistanut kokonaiskirkon ohjausvaltaa suhteessa sopimusjärjestöihin ja se on vahvistanut järjestöjen keskinäistä yhteistyötä. Vielä 80-luvulla järjestöt toimi hyvinkin omalakisesti ja tätä järjestelmää on kehittynyt ja nykyinen järjestelmä on vuodelta 2013. Ja mielestäni sopimusjärjestelmä on myös vahvistanut järjestöjen keskinäistä luottamusta ja yhteistyötä. Mä olin yhdessä työryhmässä sihteerinä seuraamassa 2000-luvun alussa silloin, kun kirkossa yritettiin selvittää mahdollista järjestää lähetystyö uudella tavalla. Järjestön johto ajoi voimakkaasti niin kuin yhden järjestön mallia semmoisella tavalla, jonka sitten muut järjestöt koki haavoittavana. Ja oli selvää, että tuo asetelma ajoi sitten karille ja järjestöjen välit oli silloin aika huonoja ja ne on syytä jättää taakse, ne ovat myöskin jääneet taakse. Nykyinen sopimusjärjestelmä velvoittaa järjestöjä yhteistyöhön, jota kirkon lähetystyön keskus koordinoi ja jolle lähetystyön toimikunta luo puitteet. Tänä aamuna oli viimeksi kokous. Minä olen itse kiitollinen siitä tavasta, jolla nämä järjestöt toimivat nykyisin yhdessä. No entä sitten tulevaisuus? Kirkolliskokouksessa oli marraskuussa 2025 käsillä aloite kokonaisselvityksen tekemiseksi kirkon lähetystyön järjestämisestä kirkossa. Taustalla oli Helsingin hiippakuntavaltuuston aloite muun muassa. Kaikkia järjestelmiä on järkevä tutkia ja arvioida aika ajoin. Kun perehtyy tarkemmin taustakeskusteluihin, on selvää, että aloitteessa on myös ainakin jonkunlainen pitoisuus kotimaista kirkkopolitiikkaa. Minkä verran taustalla on teologiaa ja minkä verran taloutta. No, piispainkokous on käynnistämässä selvitystä. Huomenna taitaa olla asialistalla tämmöinen telma tästä hankkeesta, joka on tarkoitus viedä läpi tämän vuoden aikana. Ja mä oon aikaisemmin sanonut, että isossa kuvassa meillä on mahdollisuus valita 3 mallin välillä. 0 järjestön mallissa ei ole yhtään kirkon lähetysjärjestöä, jolloin jokainen seurakunta vastaa siitä itsenäisesti. 0 järjestöä tai 0 virallista järjestöä. 1 järjestön mallissa kaikki järjestöt sulautetaan yhdeksi. Tai sitten tämä lähetysjärjestöstatus myönnetään vain yhdelle. Tällaista mallia yritettiin 2000-luvun alussa, mutta se ajoi karille. 3. mallina on monen järjestön yhteistyöhön perustuva sopimusmalli, eli nykymalli. Tietysti tässä voi olla erilaisia lukumääriä, mutta tämä on tämmöinen monenkeskinen malli tai monen järjestön malli. Eli siinä kirkolliskokous päättää järjestöasemasta ja perussopimuksesta. Piispainkokous asettaa järjestöille yhteisen lähetysstrategian ja valvoo sen noudattamista. Lähetys- ja sopimusjärjestöt, siis myöskin KUA, toteuttavat tässä kehyksessä lähetystyötä ja kansainvälistä diakoniaa yhdessä seurakuntien kanssa. Ja seurakunnat tukevat järjestöä toiminnallisesti, hengellisesti ja taloudellisesti. Suomalaisessa kulttuurissa ja myös
olemme nähneet, niin ulkopolitiikassa on tärkeää, että sopimuksia noudatetaan. Lähetystyössä julkisuuden suurennuslasi keskittyy usein siihen, ovatko sopimusjärjestöt noudattaneet perussopimusta ja lähetysstrategiaa. Ja minusta se on aivan oikein, niin pitää ollakin. Yhtä tärkeää on kysyä, noudattaako sopimusta myös toinen osapuoli, eli perussopimuksessa yksikössä kirjoitettu Suomen evankelis-luterilainen kirkko. Se on siis yksikössä kirjoitettu, jota edustavat kirkolliskokous, piispainkokous, kirkkohallitus ja 350 seurakuntaa. Se on siis se toinen sopijaosapuoli. Mitä esimerkiksi tarkoittaa perussopimuksen kohta, että kirkko sitoutuu kohtelemaan kaikkia sopimusjärjestöjä yhdenvertaisin perustein? Ja tiivistetysti sanon vielä keskeiset pointsit nykytilasta ja ehkä tulevaisuudestakin. Ensinnäkin kirkkolainsäädännössä olevat säädökset lähetystyöstä seurakunnan nimenomaan lakisääteisenä tehtävänä niin on erittäin tärkeitä. Ennen näitä säädöksiä lähetystyö ulkomailla saatettiin kyseenalaistaa seurakunnissa, niin kuin muistamme vaikka 40-luvun keskustelusta. Nykyinen sopimusjärjestelmä on vuodelta 2013, se on vielä kohtuullisen uusi. Sopimusjärjestelmä on vahvistanut yhteistä lähetysstrategiaa, kirkon ohjausvaltaa ja myös lähetysjärjestöjen keskinäistä yhteistyötä oman arvioni mukaan. Kirkon sopimusjärjestöjen hallintokulut, näihin kuuluu sitten myöskin viestintä, yleishallintokulut, noin 10% ovat hyvin maltilliset verrattuna suomalaisiin kehitysyhteistyöjärjestöihin, jossa on niin 15-28%. Eli meidän kirkkomme sopimusjärjestöt toimivat verrattain kustannustehokkaasti. Kaikki sopimusjärjestöt kuitenkin kamppailevat, ehkä nyt tuota Biblia-seuraa lukuun ottamatta, niin taloudellisissa haasteissa ja syyt ovat erilaisia, niin kuin tiedätte. Ehkä se lähetystyön ja kansainvälisen diakonian luonteeseenkin kuuluu, että ei ole tarkoitus tehdä voittoa, vaan se otetaan vastaan, mikä annetaan, ja sillä sitten tehdään sitä lähetystyötä. Tarkoitus ei ole kauheasti jäädä sitten sukan varteen. Lähettien määrä on yleisesti vähenemään päin. Seurakunnassa lähetyssihteerien ja muiden niin kuin nimenomaan lähetystyötä hoitavien työntekijöiden määrä on vähenemään päin. Virkanimikkeet on erilaisia, mutta käyrä on alaspäin. Joo, ja sitten vielä 3 pointtia, eli tuossa lähetyskumppanuusneuvottelussa 24 meillä oli hyvä mahdollisuus kysyä palautetta meidän kirkon, siitä, miten meidän kirkon lähetystyö on järjestetty ja miten sitä hoidetaan, niin se palaute oli hyvin myönteistä. Ja tätähän kysyttiin ohjauskeskustelussa, tätä saatua palautetta myöskin kaikilta järjestöiltä. Kotimaassa virkakysymys luo varjon, josta varmaan enemmän tai vähemmän tavalla tai toisella kärsivät kaikki. Piispainkokouksen vuonna 2024 Ahvenanmaalla antama 3% suositus seurakunnille tulee vahvistamaan lähetystyön resursseja ja kansainvälisen diakonian resursseja, mutta se mielestäni edellyttää piispoilta ja hiippakunnilta suosituksen seurantaa seurakunnissa, koska sehän ei nouse automaattisesti, vaan jokainen talousyksikkö tekee siitä sitten omat suunnitelmat ja päätöksensä. Kun me pohdimme lähetystyön olemusta muuttuvassa maailmassa, on tärkeää, että me muistamme yhteistyön ja kumppanuuden merkityksen. Meillä on paljon opittavaa toisiltamme, ja tämä oppiminen toteutuu nöyryyden ja herkkyyden kautta. Siis meidän kesken nöyryyden ja herkkyyden kautta ja suhteessa ulkomaisiin kumppaneihin nöyryyden ja herkkyyden kautta. Meidän on itse osattava kuunnella toisiamme, myös heitä, jotka ajattelevat eri tavalla kuin me.
Hyvät ystävät, minusta on pysäyttävää, miten Jeesus jäähyväisrukouksessaan yhdistää kristittyjen ykseyden siihen, että Isä lähetti poikansa ja poika lähetti meidät maailmaan, kun hän rukoilee. Minä lähetin heidät maailmaan niin kuin sinä lähetit minut. Minä pyhitän itseni heidän vuokseen niin, että hekin olisivat totuuden pyhittämiä. En rukoile vain heidän puolestaan, vaan kaikkien niidenkin puolesta, jotka heidän ansiostaan luottavat minuun. Rukoilen, että he kaikki olisivat yhtä, että he olisivat meissä niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa. Silloin maailma uskoo, että sinä lähetit minut. Kiitoksia. Lämmin kiitos piispa Jari näistä muistotyön ja kumppanuuden merkityksestä ja siitä, että miten lähetystyö on tavallaan etuoikeus, lakisääteinen asia, jonka puolesta on taisteltu, että se ei ole itsestäänselvyys, että me saadaan tehdä lähetystyötä. Nyt seuraavaksi tulee kommenttipuheenvuorot tähän piispa Jari. Tämä jotenkin kertoo tämän päivän lähetystyöstä. Siinä on pappi, hän on nainen, hän on eteläisestä pallonpuoliskolta. Hän tervehtii, mutta katsoo hieman ohi. Kun puhumme lähetystyöstä, niin emme puhu kirkon lähetystyöstä, vaan Jumalan lähetystyöstä, missio deistä. Kirkko, seurakunnat ja yksittäiset kristityt toteuttavat Jumalan lähetystä. Tämä ajattelu on vapauttanut lähetystyön kapeasta funktionaalisesta ymmärryksestä ja asettanut sen osaksi Jumalan pelastushistoriallista liikettä, jossa kirkko ei ole lähetyksen omistaja, vaan sen toteuttaja. Ja tästä näkökulmasta muutos ei ole uhka, vaan lähetystyön perusluonne. Lähetystyö on aina liikkeessä, kontekstien muovaamaa ja samalla niitä muokkaavaa. Kun tarkastelemme kirkkomme piirissä tapahtuneen lähetystyön historiaa, näemme tästä useita esimerkkejä. Varhainen lähetystyö Ampomaalla tai Aasiassa ei ollut ainoastaan sanallista julistusta, vaan kokonaisvaltaista osallistumista yhteiskuntien rakentamiseen, koulutukseen, terveydenhuoltoon, kielelliseen ja kulttuuriseen työhön. Vaikka näihin vaiheisiin liittyy myös kriittisesti arvioitavia piirteitä, on tärkeää tunnistaa se, että parhaimmillaan lähetystyö on jo varhain sisältänyt aineksia, joita nykyään kutsumme kontekstuaalisuudeksi ja kumppanuudeksi. Historiallinen muisti on tässä suhteessa tärkeä teologinen resurssi, ei vain arkistollinen tausta. Missiologi David J. Bosch on todennut, että lähetystyö on aina sidoksissa aikansa teologisiin painotuksiin ja yhteiskunnallisiin todellisuuksiin. Siksi jokainen aikakausi joutuu uudelleen kysymään, mitä uskollisuus evankeliumille tarkoittaa juuri tässä kontekstissa, ajassa ja paikassa. Kuinka julistamme sanoin ja teoin sanomaa Jeesuksen Kristuksen pelastustyöstä? Tämä kysymys on keskeinen myös tänään, kun elämme monikulttuurisessa, moniuskontoisessa ja globaalisti verkottuneessa maailmassa. Lähetys ei tapahdu enää vain kaukaisilla kentillä, vaan se kietoutuu yhä selvemmin myös paikalliseen todellisuuteemme, muuttoliikkeisiin ja globaaleihin kriiseihin. Tässä kuvassa on aika hieno aikamatka. Vasemmanpuoleinen on otettu vuonna 1899 Olukondan kirkon edustalla ja tämä oikeanpuolemmainen viime syyskuussa, kun Suomesta oli aika upea piispojen delegaatio ja
ja kirkon edustus vierailemassa. Ja tämä on hyvinkin ollut symbolinen vuosikymmenien ajan tämä Olukondan kirkko. Ja tälläkin hetkellä on menossa keräys, jotta kirkon katto saataisiin muun muassa kunnostettua. Mutta mennäänpä seuraavaan asiaan. Dekolonisaation näkökulma nousee väistämättä esiin, kun puhutaan lähetystyöstä. Dekolonisaatio on teologinen ja eettinen kutsu tarkastella vallan, tiedon ja toimijuuden rakenteita lähetystyössä. Useat johtavat missiologit ovat toistuvasti muistuttaneet, että kolonialismin perintö ei rajoitu historiaan, vaan elää edelleen rakenteissa, kielessä ja toimintamalleissa. Kysymys ei ole vain siitä, mitä teimme ennen, vaan siitä, miten toimimme nyt. Dekolonisoiva missiologia kutsuu kirkkoa kuuntelemaan, oppimaan ja tunnistamaan sen, että kristinuskon todeksi eläminen ei ole yhden kulttuurin tai tradition yksinoikeus. Käytännössä tämä näkyy esimerkiksi siinä, että lähetystyössä ei enää lähdetä liikkeelle, että teologinen tieto tuotetaan lännessä ja sovelletaan muualla, vaan siitä, että kumppanikirkot ovat itse teologian tekijöitä. Tämä näkyy teologisen koulutuksen painopisteissä, myös tutkimusaiheiden määrittelyssä ja siinä, että paikalliset kysymykset, kuten köyhyys, sukupuoli, ympäristö, ilmastonmuutoksen tuominen haasteineen tai vähemmistöjen asema, nousevat teologisen reflektion ohjaaviksi teemoiksi. Toinen keskeinen ulottuvuus on vallan ja johtajuuden uudelleen jakaminen. Tämä näkyy ulkomaille lähetettyjen työntekijöiden roolin muuttumisena. He eivät ole ensisijaisesti johtajia tai suunnan määrittelijöitä, vaan tukijoita ja rinnalla kulkijoita. Samalla on uskallettava vetäytyä alueilla, joissa paikallinen kirkko on riittävän vahva kantamaan työn itse. Kolonialismin perintö elää usein myös siinä, miten kerromme toisista ihmisistä. Viime vuosina ainakin meillä lähetysseurassa on kiinnitetty yhä enemmän huomiota siihen, kuka kertoo tarinan ja kenen äänellä. Ihmiset esitetään toimijoina, ei avun kohteina, ja viestinnässä vältetään kuvastoja ja kieltä, jotka vahvistavat alisteisia rooleja. Dekolonisoiva ajattelu näkyy taloudellisten valtasuhteiden tiedostamisessa. Taloudellinen epäsymmetria ei katoa toteamalla kumppanuutta, vaan se on otettava avoimesti puheeksi. Osaltaan kyse on rahoituksen eettisestä uudelleenajattelusta. Dekolonisaatio ei muuta vain kumppaneita, vaan myös lähettävää kirkkoa. Vastavuoroinen oppiminen merkitsee sitä, että globaalin etelän kirkkojen teologiset ja eettiset näkökulmat haastavat ja muokkaavat myös suomalaista kirkollista ajattelua. Tässä mielessä dekolonisoiva missiologia on mahdollisuus oman kirkkomme identiteetin syventymiseen. Seuraavaksi jokunen sana kumppanuuden merkityksestä tämän päivän lähetystyössä, joka tulikin piispan puheenvuorossa vahvasti jo esille. Kumppanuus on englanniksi partnership, kumppanilaiva, tai joissakin yhteyksissä fellowship, kaverilaiva. Siirtymä avun antaja vastaanottaja asetelmasta vastavuoroiseen kumppanuuteen on yksi merkittävimmistä muutoksista modernissa lähetystyössä. Tämä ei tarkoita vastuun pakoilua, vaan vastuun jakamista. Kirkot eri puolilla maailmaa ovat tänään samanaikaisesti lähettäviä ja vastaanottavia, opettavia ja oppivia. Pyrkimyksenä on yhteinen suunnittelu ja monenlainen jakaminen. Haasteena siinä on edelleen se, että perinteisesti lähettävillä kirkoilla ja järjestöillä on huomattavia taloudellisia resursseja, ja silloin keskinäisessä vuorovaikutuksessa tämänkin vaikutus on
syytä ottaa huomioon. Tässä näemme Angolan evankelis-luterilaisen kirkon johtavan piispan ajatuksen. Ensisijaista on seurata Jumalaa, joka on kirkon työn oikea omistaja ja Herra. Tarvitsemme kumppanuutta, sillä kenenkään ei ole hyvä kulkea yksin. Jotenkin tosi upea kiteytys häneltä. Seuraavana näkökulman haluan nostaa esille digimissiologian. Tällä varsin uudella käsitteellä tarkoitetaan kansainvälisessä missiologisessa keskustelussa digitalisaation myötä tulleita mahdollisuuksia lähetystyössä ja myös missiologisessa tutkimuksessa. Tällä hetkellä tunnetuimmat digimissiologian tutkijat ovat amerikkalainen Heidi Campbell ja brittiläinen Pete Phillips. Tässä heidän yksistä kirjoistaan kansikuvat, jos haluatte tarkemmin heihin tutustua. Digitaalinen murros on muuttanut tapoja, joilla ihmiset rakentavat identiteettiään, yhteisöjään ja maailmankuvansa. Tämä haastaa myös lähetystyötä pohtimaan läsnäolon ja kohtaamisen muotoja uudelleen. Digitaaliset ympäristöt eivät ole neutraaleja välineitä, vaan kulttuurisesti latautuneita tiloja, joissa kysymykset vallasta, saavutettavuudesta ja osallisuudesta ovat keskeisiä. Missiologisesti olennaista ei ole teknologia sinänsä, vaan se, miten kirkko ymmärtää kutsumuksensa näissä tiloissa. Kuuntelevana, dialogisena ja eettisesti vastuullisena toimijana. Tässäkin asiassa riskinä on katsoa asiaa pohjoisen pallonpuoliskon näkökulmasta. Vaikka elämme digitalisaation aikaa globaalisti, niin digitalisaation tuomat mahdollisuudet eivät jakaudu tasan tässä maailmassa, ei yhteiskunnissa eikä kirkoissa. Globaalin kehityksen suuria innovaatioita ovat olleet ensin internet 1900-luvun lopulla ja nyt viime vuosina käyttöön otettu arvaamatonkin työkalu, tekoäly. Esimerkiksi kysymys tekoälyn etiikasta on suuri haaste. Miten voisimme parhaalla mahdollisella tavalla hyödyntää tekoälyä Jumalan lähetyksessä? Tarvitsemme lähetystyössä erilaisia työvälineitä ja tekoäly varmasti on yksi niistä. Joka tapauksessa näyttää siltä, että tekoäly ei tule korvaamaan lähetystyöntekijää, ainakaan vielä, niin kuin tästä huomaatte nämä 10 toimialaa, työpaikkaa, niin siellä ei ainakaan suoraan ole vielä lähetystyöntekijää, eikä suoraan sellaisia ehkä tehtäviä, joihin lähettäjä, kirkkomme lähetysjärjestöt lähettävät. Tekoäly liittyy lähetystyöhön kontekstuaalisuuden kautta. Missiologian klassinen lähtökohta on, että evankeliumi on aina julistettava ja elettävä todeksi tietyssä historiallisessa, kulttuurisessa ja sosiaalisessa kontekstissa. Tekoälyn aikakausi muodostaa uudenlaisen kontekstin, ja jossa todellisuutta jäsennetään algoritmien, datan ja ennakoivien järjestelmien avulla. Ihmisten maailmankuva, päätöksenteko ja vuorovaikutus muotoutuvat yhä enemmän tekoälyavusteisesti. Lähetystyön kannalta keskeinen kysymys kuuluu, miten kristillinen sanoma ymmärretään ja tulkitaan maailmassa, jossa inhimillistä toimijuutta ja älykkyyttä jaetaan yhä enemmän ihmisten ja koneiden välillä. Tästä myös Paavi Leo XIV antoi muutama päivä sitten oman ajatuksensa ja ehkä huolensakin. Hän ilmaisi, että on tärkeää varmistaa teknologisen innovaation ja erityisesti juuri tekoälyn palvelevan ihmistä eikä korvaavan tai heikentävän ihmisarvoa. Sitten vielä kirkon lähetystyön tulevaisuutta ajatellessa nuorten merkitystä ei voi sivuuttaa.
Nuorten miesten ja naisten lisääntynyttä kiinnostusta on tutkittu paljon Suomessa ja kansainvälisesti. Historiallisesti monet lähetysliikkeet ovat syntyneet juuri nuorten aikuisten innostuksesta ja rohkeudesta. Esimerkiksi Martti Rautasen läheisimpiin työtovereihin kuului useita alle 20-vuotiaita. Tänään nuoret elävät maailmassa, jossa rajat kulttuurien ja uskontojen ja identiteettien välillä ovat entistä läpäisevämpiä. Tämä tarjoaa lähetystyölle mahdollisuuksia ja samalla se myös haastaa kirkkoa tarkastelemaan omia rakenteitaan. Lopuksi haluan palata ajatukseen vielä yhteisestä matkasta, joka kuulemassamme myös piispa Jolkkosen esityksessä nousi vahvasti esiin. Lähetystyö ei ole valmis ohjelma eikä muuttumaton strategia, vaan jatkuvaa teologista reflektiota ja käytännön oppimista. Jokainen sukupolvi joutuu kirjoittamaan oman lukunsa tähän historiaan. Kysymys kuuluu, millaisena tämä aika tullaan muistamaan? Aikana, jolloin kirkko uskalsi uudistua, kuunnella ja jakaa valtaa, vai aikana, jolloin se vetäytyi ja sulkeutui? Vielä lämpimästi onnitellen lähetystyön keskusta ja kiitos mielenkiinnosta. Lämmin kiitos näistä sanoista. Piispa korosti alussa, meillä on vain yksi kirkko, maailmanlaaja Kristuksen kirkko, ja me julistamme samaa ristillä kuollutta ja ylösnousutta Kristusta aina ja kaikkialla. Se on se vallankumouksellinen sanoma, joka uudistaa maailmaa, uudistaa kirkkoa ja joka kyseenalaistaa valtarakenteita ja kyseenalaistaa niitä myös kirkoissa. Ekumenian kannalta on mielenkiintoista se, että me emme rukoile vain kristittyjen yhteyden ja kirkon ykseyden puolesta, vaan me rukoilemme koko maailman yhteyden puolesta, kaikkien ihmisten puolesta, että me olisimme yhtä, me ymmärtäisimme toisiamme, kuuntelisimme toisiamme ja tukisimme toinen toisiamme. Tähän kontekstiin tulee sitten tämä mission ajatus, joka on muotoiltu muun muassa näin, että ykseys on voimamme, jakaantumisemme on heikkoutta. Siis missio, se Jumalan lähetys, josta täällä on jo puhuttu, on kristittyjen ja kirkkojen yhteinen todistus, yhteinen lahja ja tehtävä. Kristillinen kirkko on siis missionaalinen, joka toteutuu missionaarisuudessa. Ja on todettu, että missionaalinen kirkko voitaisiin määritellä siten, että se on kasvava kirkko, ihmisiä etsivä kirkko ja evankelioiva kirkko. Nyt täällä piispa esitteli upeita tilastoja tästä ja me voisimme pitkään keskustella, miten kasvu mitataan. Mitä kasvu ihan oikeasti on. Ja luulen, että jos meillä on hieman aikaa, niin tähän voimme paneutua. En siihen puutu nyt tässä sen enempää. Mutta sen sijaan puutun siihen, että lähetys ja evankelioiminen ovat periaatteessa sama asia. Sitä korostaa muun muassa Losannen liike, ja osa teistä tuntee hyvin Soulin Losannen liikkeen julkilausuman, jota erityisesti luterilaisen kirkon ulkopuolella käytetään jo aktiivisesti. Mutta meidän kirkossamme julkaistiin viime vuonna dokumentti, asiakirja nimeltään Seuraa minua, evankelioimisen toimintaperiaatteita Suomen evankelis-luterilaisen kirkon seurakuntien tueksi. Täällä on paikalla muutamia meistä, jotka olimme sitä tekemässä. Olin eilen erässä Kuopion hiippakunnan seurakunnassa pitämässä lähetystilaisuutta. Kysyin, tunsivatko he tämän dokumentin. Risto Jukko puistelee päätä. Ei tuntenut, ei montaa muutakaan dokumenttia. Mutta näin tämä on, että siis me jollain tavalla teemme työtä näiden asioiden edestä ja me ehkä olemme huonoja implementoimaan näitä kysymyksiä. Pari mielenkiintoista huomiota tähän liittyy on se, että Ruotsin ja Suomen helluntai-herätysten lähetystyön laajuus, silloin kun mitataan erityisesti lähetystyöntekijöiden määrä, on vuosikymmenien ajan on ollut suurempaa kuin kaikkien muiden toimijoiden yhdessä. Siis se tarkoittaa siis sitä, että se tapa, tämän operationaalinen muoto
on ollut kovin toisenlainen ja jatkuvasti on toisenlainen. Se ei ole ollenkaan vähennä paikallisten työntekijöiden tai kumppanuuksien merkitystä. Mutta se, minkä tähän laitoin punaisella, on siis tämän 1040 ikkuna, joka on siis alue lähinnä Pohjois-Afrikkaa ja siitä Lähi-Itään ja Intiaan, niin sehän on meille suuri haaste, ja meillä tarkoitan siis kristillistä lähetystyötä. Ne ovat alueita, joissa dominoivat uskonnot ovat islam, hindulaisuus ja buddhalaisuus. Voimme silloin kysyä, että mikä on niiden merkitys globaalin lähetyksen ja suomalaisen lähetyksen kannalta. No sitten tartun yhteen hyvin konkreettiseen kysymykseen. Missiologia, joka on yhtä kuin lähetystyön tutkimus, se on teologiassa poikkitieteellinen oppiaine. Mutta Suomessa yliopistossa se ei ole oppiaine. Oppiaine tarkoittaa sitä, että siinä on professuuri, eikä edes opetusala, ei ole edes lehtoraattia. Hanke missiologian professuurista, niin kuin Timo Vasko hyvin muistaa, teimme kovasti silloin töitä, että Suomeen saataisiin missiologian professuuri. Ja kiitos kirkolliskokouksien ja kirkkohallituksen, näin ei tapahtunut. Sen sijaan kirkkohallitus kyllä rahoitti määräajaksi lehtoraatin missiologia, jota itsekin sain muutaman vuoden hoitaa. Ja siitäkin on nyt luovuttu. Tilalle tuli kaupunkiteologia. Ja tämän päätöksen teki teologikoulutustoimikunta, joka on yliopistojen ja kirkon yhteinen toimikunta. Siis heidän päätöksellään lopetettiin kokonaan missiologian opetus kaikista Suomen yliopistoista. Siis tällä vuosituhannella ei enää ole yhtään pakollista kurssia yliopistossa teologisissa perusopinnoissa, ja kuitenkin jokaisen papin on suorittava teologian maisterin tutkinto, johon ei kuulu siis missiologia. No, tämä on faktaa tietysti, muutakin asiaa tästä voisi kertoa, mutta kirkon nelivuotiskertomus kertoo sen, että kirkon työntekijöistä 28% pitää lähetystyötä ulkomailla tärkeänä ja 33% globaalin oikeudenmukaisuuden edistämistä ja kehitysyhteistyötä. Sen voitte tarkistaa viimeisimmästä nelivuotiskertomuksesta sivulta 103. Pastoraalikurssit, joihin papit osallistuvat, sekään ei ole pakollinen. Siellä näitä kysymyksiä käsitellään. Se ei ole papeille pakollinen, ei ole muuten piispoillekaan, eikä kaikilla piispoilla meidän kirkossamme aina ole ollut pastoraalitutkintoa. No minun jollain tavalla haasteeni tässä on se, jonka haluan tässä tuoda, että onko näin, että me elämme tämmöisen kaventuneen tai valikoivan käsityksen ja ymmärryksen kentässä sitä, mikä on kristillisen seurakunnan olemus. Ja tällä tarkoitan se, että miten me ymmärrämme kirkon työntekijöitä, seurakunnan työntekijöinä ja erityisesti luottamushenkilöinä. Piispa viittasi tähän maanosittain kristinuskon olemukseen ja kehitys näyttää tämmöinen, jos katsomme noita sinistä väriä, sininen väri on Eurooppa ja tummansininen Pohjois-Amerikka, niin Afrikan osuus, siis kristittyjen osuudesta on kasvanut tässä runsaan 100 vuoden aikana ja kasvaa kovasti. Tämä on sitä todellisuutta, ja kun me tänään puhumme muutoksesta, niin tämä on yksi muutoksen mittari. Toinen on tämä, johon piispa myös viittasi, että siis nämä käyrät Latinalaisessa Amerikassa tämmöisen evankelikaalisen herätyskristillisen suuntaan, ne on kaikki ylöspäin. Ja kun kristinusko kasvaa, niin se kasvaa tämän tyyppisenä, jos sanotaan raamatullisena tai herätyskristillisenä, jolloin se tulee väistämättä muuttamaan kristinuskon olemusta ja tulkintaa globaalilla tasolla, koska se kasvu, se potentiaali on tuolla. Se, missä me elämme tämmöisessä kontekstissa luterilaisessa maailmassa. Meitä luterilaisia on vähemmän kuin anglikaaneja, vähemmän kuin metodisteja, vähemmän kuin reformoituja, hirveän paljon vähemmän kuin ortodokseja, ja yli puolet maailman kristityistä ovat roomalaiskatolilaisia. Luterilaisen maailmanliiton taulukon mukaan tämä jäsenyys, joka on pikkusen suhteellista, mutta tämänkaltaisia lukuja esitetään niistä alueista, joissa luterilainen maailmanliitto toimii. Ja niin kuin hyvin tiedämme, luterilaiset ovat pahasti jakantuneet, niin kuin kaikki kirkkokunnat ovat valitettavasti jakantuneet. Se kolmas pointti on sitten jollain tavalla kootusti ajattelin. Tässä on näitä termejä, jotka mielestäni nyt ja tulevaisuudessa ovat keskeisiä. Kontekstuaalisuudesta on täällä jo puhuttu. Vaikuttaminen ja vaikuttamistoiminta on keskeinen asia. Mutta
se, mitä haluan korostaa, se, että se toteutuisi ekumenisesti. Se on meillä yhteinen haaste ja yhteinen tehtävä. Monikulttuurisuus, maahanmuuttajat ja jotkut käyttävät tämmöistä termiä kuin uussuomalaiset. En tiedä, onko se korrekti, mutta olen tämmöistäkin nähnyt. Teknologiasta kuulimme hetki sitten, ja aivan viime vuosien painopisteitä, varsinkin ekumenisella keskustelulla, ovat olleet tämä Mission from the Margins, joka ymmärretään kovin eri tavoin, ja toisaalta sitten se, jonka juuri kuulimme, dekolonisaatio muuntuvassa missiossa. Tästähän viime viikolla lähetysseura piti yhdessä Åbo Akademin ja Polin-instituutin kanssa yhteisen symposiumin. Sitten ne kaksi viimeistä pointtia ajattelin lopuksi niistä pari sanaa uskontodialogi, josta täällä ei ole vielä puhuttu, ja ihan viimeiseksi joku sana kristittyjen vainoista, joka on tällä hetkellä jollain tavalla akuutti kysymys. Uskontodialogi tai uskontojen kohtaaminen, se on välttämätöntä. Dalai Lama totesi, että kun puhut, silloin toistat vain sitä, mitä jo ennestään tiedät, mutta kun kuuntelet, silloin voit oppia jotain uutta. Siis uskontodialogi on äärimmäisen tärkeä osa sitä todistusta, että kristillinen kirkko antaa. Uskontodialogi ei ole uskontojen sekoittamista, käännyttämistä eikä relativismia. Mutta me voimme sitten kysyä retorisesti tai muuten, että ymmärrämmekö me kuuntelemisen ja kuulemisen, jotka on kaksi eri asiaa, välisen eron. Pitääkö pyrkiä aina vastaamaan, ja mitä on vuoropuhelu ja kunnioittava keskustelu? Uskontodialogilla on erilaisia muotoja, nämä on ehkä tuttuja asioita, mutta dialogilla on historiallisia juuria, ihan raamatullisiakin juuria. Jeesuksen ja syyrialais-foinikealaisen naisen kohtaaminen, josta voidaan vetää semmoinenkin johtopäätös, että Jeesuksen toiminta ulottuu Israelin ulkopuolelle. Se viesti on heti rajojen ylittävä. Intiassa sunnimuslimikeisari Akbarin, joku ehkä tuntee tätä historiaa, hänellä oli kunnioittavat suhteet hinduihin 1500-luvulla ja sitten tietysti jesuiittojen aktiivinen toiminta 1500-1600-luvulla Japanissa ja Kiinassa. Uskontojen parlamentti perustettiin 1853. Se jollain tavalla toiminta lakkasi, mutta se herätettiin henkiin uudelleen 100 vuotta myöhemmin, ja Hans Küngin globaali etiikkahan oli siinä yksi merkittävä tekijä. Mutta meille ehkä läheisin on Vatikaanin toisen kirkolliskokouksen Nostra Aetatio, siis ajastamme, Vatikaanin toisen kirkolliskokouksen aikana, jossa tämä avautuminen dialogin oli merkittävä avaus. Todettiin, että Kristuksen ainutlaatuisuutta ei kielletä ja dialogi ei tarkoita uskontojen sekoittamista. Ja senkin takia on merkittävää, että kirkkojen maailmanneuvostolla on pysyvä komissio tai itse asiassa osasto dialogin kysymyksiin. Mutta asia ei ole näin helppo. Otin ihan mielenkiinnosta 4 kuvaa tämän päivän Lontoosta. Britannian väestöstä 6,5% on muslimeja. Britannian suurimpien kaupunkien pormestarit ovat muslimeja. Suomessa eri laskentatapojen mukaan on noin 2% väestöstä, ehkä hieman alle muslimeja. Lontoossa tänä päivänä kristittyjen tämmöiset Jeesusmarssit on kielletty. Muslimien isot kokoukset, kansankokoukset julkisella tilassa Lontoossa on sallittuja. Pari viikkoa sitten Tower Bridge suljettiin sen takia, koska se oli muslimien kokoontuminen, siis tällä merkittävän kristillisen uskon joitakin totuuksia johonkin muuhun tarkoitusperään. Sen sijaan olen hyvin ilahtunut siitä, mitä Desmond Tutu totesi oikeudenmukaisuuden kysymyksistä. Jos olet neutraali epäoikeudenmukaisuuden tilanteessa, silloin olet sortajan puolella. Tämän talon yksi erinomainen asiantuntija on Jussi Sulberg, ja hänen kunniakseen otin häneltä sitaatin. On aika muistaa kristinuskon eräs punainen lanka, rohkea, yhteiskunnallinen, oikeudenmukaisuutta rakentava usko. Ei huoneentaulu seinällä, vaan voima, joka muuttaa maailmaa. Ja sitten ihan lopuksi tästä World Watchin jo maailmanlaajuisesta World Watch-listasta, joka julkaistaan vuosittain. Ja siinä on nämä maat, jotka
ovat kristittyjen vainon näkökulmasta ongelmallisia. Pohjois-Korea siellä kunnostautuu kovasti. Ja tästä voitaisiin monia johtopäätöksiä tehdä. Kysyä esimerkiksi, että mistä johtuu, että 10 ensimmäistä maata ovat tietyn tyyppisiä maita uskonnollisesti. Mutta se viesti on kuitenkin se, että kaikista uskonnollisista ihmisistä ylivoimaisesti eniten vainotaan kristittyjä. Ja Open Doorsin viestin mukaan noin 388 miljoonaa kristittyä kärsii vakavasta vainosta ja syrjinnästä uskon vuoksi. Jätän tämän tähän. Kiitos. No niin, lämmin kiitos tästä, Jaakko. Aika kirii, kuten aina silloin, kun käsitellään tärkeitä ja mielenkiintoisia aihepiiriä. Niin nyt seuraavaksi olisi mahdollisuus muutamalle kysymykselle. Ja nämä kysymykset voi esittää joko piispa Jarille tai Merville tai Jaakolle suoraan. Niin ajattelen, että nämä aiheet, joista me kuulimme, niin ne monella tapaa sivuaa kristinuskon roolia muuttuvassa maailmassa. Siitä, mikä on kristinuskon globaalit kasvot ja mitä kristinusko on vainojen keskellä, mitä se on silloin, kun se kohtaa muita uskontoja, mitkä ovat ne kristinuskon kasvutekijät, jotka niin kuin silloin ennen ja nyt tänään niin vievät sitä sanomaa Jeesuksesta, Kristuksesta eteenpäin. Niin kommenttia ja muutamia kysymyksiä. Ehkä on mahdollista 3 kysymykselle. Ja annan täältä mikrofonin sen takia, että kuuluu myös striimin välityksellä. Ihan tästä lokaalista tilanteesta Suomen oloissa. Mikä on meidän strategiamme kohdata muslimeja Suomessa? Tämä on tulevaisuudessa aika iso asia. Lähelle se tulee sillä tavalla meikäläistä, että kun mennään Länsimetron päätepysäkille Kivelahteen, kävellään 150 metriä, kohdataan suoraan helluntalaisten jumalanpalvelushuone, siis tila, ja vastapäätä juuri perustettu moskeija. Ja minä asun 150 metrin päässä molemmista. Eli siis pääkaupunkiseudun asetelmaksi muodostuu yhä enemmän tämä, ja esimerkiksi Timo Keskitalo täällä tietää hyvin, mikä tilanne tulee jatkossakin olemaan suuremmassa määrin, mutta siis yleensä ottaen tällainen strateginen näkökulma Suomen oloihin tarvitaan. Tässä vietetään nyt tätä 50-vuotisjuhlavuotta. Me voitaisiin samalla viettää myöskin järjestäytyneen luterilaisen maailmanlähetyksen 320-vuotisjuhlaa. Nimittäin 1706 Tanskan kuninkaallisen lähetystyön ja Hallen pietismin Blytsraun ja Ziegenballin toimesta rantauduttiin Intian itärannikolle nimeltään Trankebar. Ja siellä sitten juhlittiin 2006 siellä rannalla tätä tapahtumaa, siis järjestäytynyt luterilainen maailmanlähetys 320 vuotta. Satuin saamaan kutsun ja olin siellä rannalla juhlimassa. Se kutsu tuli muuten tänne meille kirkkohallitukseen nimellä Suomen evankelisluterilainen kirkko Mikael Agrikola. Ja Risto Kanttel aikansa katseli sitä ja tällaiset kirjeet yleensä sitten päätyi lähetysteologin pöydälle eli minulle. Ja kun hoidin tätä virkaa 26 vuotta täällä talossa 87-2013, niin tämmöisiä asetelmia sitten muodostui. Mun kirjani, uusin kirja, joka on tavallaan juhlakirja, on tuolla pöydällä, että voitte sitä katsella ja tilata, jos haluatte. Mutta tämä Suomen tilanne muslimien suhteen on kasvava ja 200 000 muslimia on jo keskuudessamme. Kannattaa ottaa tämä nyt eri hippakunnissa vakavasti. Lämmin kiitos tästä. Muita kysymyksiä ja kommenttia täällä. Ilari Rantakari, luterilainen, seurakuntalainen.
Kiitos erinomaisista puheenvuoroista niin piispalle kuin Merville kuin Jaakollekin. Tämä on ehkä, ei ole pelkkiä kysymyksiä, ihan pari kommenttia myös, paitsi siis nämä kiitokset, mutta erityisesti tuo dekolonisaatio. Onko siitä tehty semmoista tarkempaa niin kuin, selvitystä, siis miten se on niin kuin tässä suomalaisessa lähetystyössä toteutunut tai ollut toteutumatta? Tuolla oli hyvin mielenkiintoista juuri tuolla Turussa viime viikolla, jossa todettiin tämä, joka täälläkin tuli esiin, että tämä helluntalaiskarismaattinen liike on ollut vähemmän dekolonisaatiota kuin tämä kirkkojen. No, tämä on niin kuin yksi kysymys. Sitten ihan kiitos Jaakolle vielä yksi tämmöinen kommentti. Jäikö multa huomaamatta, mutta nimenomaan tässä uskontodialogissa, jota pidän hirmuisen tärkeänä, mikä otettiin esiin, niin siellä on myös tämä Religions for Peace International järjestö, joka ei tainnut olla tuossa listassa. Mutta se on ehkä kuitenkin tällainen, mitä mä nyt sanoisin, operatiivisesti merkittävin. Tämä ehkä tämmöisenä kommenttina. Mutta miten huolehditaan juuri tästä Aasian suunnassa siis uskontodialogista muiden suurten uskontojen kanssa? Kiitos. Lämmin kiitos tästä. Voisin kommentoida tätä sillä lailla, että varmaan tämä dekolonisaatiokeskustelu Suomessa on varmaan parhaillaan kehittymässä ja varmaan tulee myöhemminkin tilaisuus keskusteluun, mutta yksi kysymys. Matti, ole hyvä, anna tätä mikrofonin. Joo, Matti Laurila Oulun hiippakunnasta. Tuossa puhuttiin tästä missiologian opetuksesta, ja sehän on varmasti hyvä asia, tai olisi hyvä asia, jos olisi missiologian professori tai lehtori olemassa, mutta kun sitä ei ole, niin mitkä on kirkon mahdollisuudet vaikuttaa siihen, että systemaattisen teologian, siis olipa kyse dogmatiikasta tai ekumeniikasta tai mistä vaan, niin siellä ikään kuin huomattaisiin, että jos mission ulottuvuus puuttuu siitä opetuksesta, niin se on sangen huonoa dogmatiikkaa ja sangen huonoa ekumeniikkaa. Lämmin kiitos tästä, Matti. Kyllä, eli omana kommenttina voisin sanoa tähän, että Åbo Akademin Polin-instituutti on ehkä tällä saralla niin sillä lailla edistäytynyt, että heillä on yksi dosentti, jonka vastuualueena on myös missiologia, että jonkunnäköistä tuntumaa niin kuin sitä kautta on, mutta niin kuin Jaakko totesi, niin se on tosi huteralla pohjalla. Haluaisiko Risto? Kiitos. Hei ja kiitos puheenvuorosta. Terveisiä kirkon lähetystyön toimikunnasta. Ja mä oon tänään puhumassa siitä, miten voisimme vahvistaa lähetystyötä hiippakunnissa. Nyt kun on monia muutoksia edessä, niin on todella tärkeää miettiä sitä, miten sitä hiippakuntien roolia. Ihan pieni hetki.
Joo, nämä on nyt valitettavasti tällaiset, mutta johdattelevana ajatuksena, tai mä luen nyt tästä Joo. Lähdetään aikakirjasta, eli julistakaa hänen kunniaansa me tekojaan kansoille, jotka eivät häntä tunne. Sillä muutamia asioita, joita olisi hyvä hiippakunnan tasolla käydä keskustelua, miettiä yhdessä teot, rakkaus, lämpö, se lähetystyö, miten se välittyy, keneltä ja kenelle. Tässä on puhuttu aikaisemmin missiodeista. Kuka lähettää, ketä, kenen luokse. 4. puhutaan kumppanuuksista. Kuinka tärkeinä me hiippakunnissa pidämme kumppanuuksia ja kuinka tärkeinä pidämme yhteisöjä ja kuinka tärkeinä pidämme yhteistyötä ja niitä ihmisiä, joiden kanssa me teemme yhteistyötä. Jatkamme kestävyydellä. Tässä viime aikoina on puhuttanut tosi paljon kestävyys, ympäristö. Miten me hiippakunnissa onnistumme huomioimaan kestävyys lähetystyössä? Onko se huomioitu? Voiko sitä lisätä? Ja millä tavalla? Ja sitten meillä on tämä vastuu. Miten varmistamme niin oma kuin kumppaneittemme vastuullisuus ja miten me arvioimme näitä tuloksia siinä meidän toiminnassamme, kun toimimme yhdessä. Sitten meillä on vielä resilienssi, eli millä tasolla on meidän toteuttamamme lähetystyön sopeutumiskyky ja joustavuus. Ollaanko joustavia, riittävän joustavia, kenen ehdoilla, kenen näkökulmasta. Sitten meillä on vielä kulttuurit, ja tässä on puhuttu dekolonisaatiosta muun muassa. Kuinka me huomioimme kulttuurien herkkyys ja kunnioitus. Toimimme aika usein kulttuurien keskuudessa, jotka ovat erilaisia kuin meidän oma. Ollaanko herkkiä ja annetaanko tilaa erilaisuudelle, riippumatta siitä, missä me toimimme. Ja viimeisinä tai lisäksi rinnalla kulkeminen ja kapasiteetin rakentaminen. Se, että keskitymme yksilöiden ja yhteisöjen voimaannuttamiseen, eli siihen rinnalla kulkemiseen, jotta he voivat ottaa, tai niin kuin yhteistyökumppanit, me ja he yhdessä, voimme ottaa vastuun omasta kehityksestä ja kasvusta. Eli tässä on tärkeintä ajatella, että se on puolin toisin. Teemme yhdessä asioita, löydämme yhdistävien tekijöiden kautta se yhteinen linja, että mitä me teemme sen lähetystyön puolesta. Ja todella tärkeää on se, että mitä me opimme. Opetammeko vai opimmeko vai tehdäänkö molempia? Ja sen sanoittaminen kumppaneillemmekin. Ja viimeisenä rehellisyys ja läpinäkyvyys. Eli rehellinen ja läpinäkyvä ja vastuullinen toiminta olisi tärkeää kaikilla lähetystyön osa-alueilla, myös hiippakuntien näkökulmasta. Kiitos. Kiitos, Dora. Seuraavaksi Taneli Alaopas, ja Taneli tulee Rauman seurakunnasta ja on teologian tohtori. Ole hyvä. Paljon onnea ja hyvää 50-vuotisjuhlaa, arvoisa Kirkon lähetystyön keskus. Kiitos siitä työstä, jota olette tehneet ja jota teette. Se on tärkeää työtä hyvin tärkeällä asialla. Tässä kontribuutiossa minua pyydettiin puhumaan hyvin väljällä otsikolla Kirkon lähetystyön toimikunnan funktio ja sen merkitys kirkon lähetykselle.
Aihe on kieltämättä sangen laaja. Sitä voisi lähteä tarkastelemaan vaikkapa toimikunnan historiallisen kehityksen valossa, mutta ajattelin, että tänään kun ollaan maalattu isolla pensselillä, mitäs tässäkin kontribuutiossa vähän maalataan laajemmalla pensselillä ja tarkastellaan tätä otsikkoa myös koinonia ekklesiologin ikkunasta. Tällä tavoin puheenvuoro haluaa myös nostaa hattua juuri päättyneelle kristittyjen ykseyden rukousviikolle sekä ottaa huomioon myös, kuten olemme kuulleet, kirkon lähetyksen ekumeenisen ulottuvuuden. Olemme siis tänään kuulleet, että kun puhumme kirkon lähetystyöstä, emme puhu vain yhdestä työmuodosta muiden joukossa. Kirkko ei toisin sanoen ole vain lähetyksen mahdollistaja, eikä se ole vain kyse ole pelkästään toiminnasta tai sen organisoimisesta. Ehkä lähetyksen yhteydessä puhumme kuitenkin ennen kaikkea kirkon olemuksesta, sen kutsumuksesta ja sen suunnasta. Kuten yhteinen todistusasiakirja vuodelta 1923 muistuttaa, kirkon perustehtävä eli missio on julistaa Jeesusta Kristusta maailman pelastajana ja edistää Jumalan valtakunnan toteuttamista. Kirkko on olemassa, koska sillä on tämä tehtävä. Kirkon tulevaisuus on sidottu tämän tehtävän toteuttamiseen, ja tässä mielessä kirkko-oppia ja missiologia ne ovat erottamattomassa yhteydessä toinen toisiinsa. Itse asiassa, kuten maailmanlähetyksen ja evankeliumisen komission Arushan konferenssissa vuonna 2018 todettiin, kirkon ja mission yhteys ei ole vaihtoehtoinen agenda. Ekumenisessa missiologiassa niin sanottu trinitaarinen malli on noussut keskeiseksi viime vuosikymmeninä. Sen ytimessä on se kuulemamme ajatus, että kristillinen lähetys saa alkuunsa kolmiyhteisestä Jumalasta. Isä lähettää pojan maailmaan ja Isä lähettää Pyhän Hengen. Tämä Jumalan sisäinen liike heijastuu myös ilmoituksessa. Jumala, maailmankaikkeuden luoja, valmistaa monin tavoin ja monin kerroin pojan tulemista, kunnes hän lopulta puhuu meille pojassaan Jeesuksessa Kristuksessa ja näin täten ilmoittaa meille täyteytensä. Pojan noustua kuolleista Isä lähettää meille pojan lupaaman Pyhän Hengen ja lähettää puolestaan nyt meidät kristityt maailmaan. Kirkko saa olla Jumalan transformoiman työn välikappale tässä maailmassa ja ajassa. Tästä Jumalan omasta olemuksesta ja sen sisäistä liikkeestä kumpuaa kuulemamme Missio Dei, eli kirkon tehtävä. Trinitaarisen missiologian näkökulmasta Jumalan lähetys on aina sekä yhteyttä luovaa että muutosta, transformaatiota synnyttävää. Suomalainen lähetystyön malli on kaunilla tavalla erityinen. Se yhtäältä juurtuu syvälle keskiaikaiseen parokkiaaliperiaatteeseen, jossa paikalliset seurakunnat Suomessa toteuttavat nimikkosopimusjärjestelmän puitteissa lähetysvastuutaan ja tehtävänsä eri puolilla maailmaa. Toisaalta seurakunnat tarvitsevat kirkon virallisia lähetysjärjestöjä oman lähetysvastuunsa toteuttamisessa. Lähetysjärjestöt ovat ulkomaantyöhön spesialisoituneita seurakuntien palvelujärjestöjä, joiden työhön ulkomailla kuuluu keskeisesti muun muassa evankeliumin julistaminen, kansainvälinen diakonia, koulutus, vaikuttamistoiminta, kaikki muu, mistä tänään olemme kuulleet. Iso osa näistä järjestöistä on syntynyt viimeisten parin sadan vuoden aikana erilaisten herätysten ja hengellisten kotien yhteydessä. Näin ne mahdollistavat sen, että täällä Pohjolassa syntyneet hengelliset lahjat rakentavat ja palvelevat laajemminkin Kristuksen globaalia, tai ehkä oikeastaan paremmin sanottuna universaalia kirkkoa. Juuri tästä näkökulmasta avautuu kirkon lähetystyön toimikunnan merkitys. Suomessa piispainkokouksen alaisuudessa toimii 4 pysyväisluonteista toimikuntaa, jotka on asetettu seuraamaan ja edistämään piispainkokouksen vastuuseen kuuluvia toimialueita, joista lähetystyön toimikunta on yksi. Kirkon toimikunnat ovat luonteeltaan määritelty neuvoa antaviksi asiantuntijaelimiksi. Toimikunnan johtaja on piispa Jari Jolkkonen. Toimikunta koostuu hiippakuntien edustajista, piispainkokouksen nimittämistä jäsenistä. Samalla lähetystyön sopimusjärjestöillä, muun muassa kirkon ulkomaanavulla ja kirkon lähetystyön keskuksen työntekijöillä on läsnäolo- ja puheoikeus. Minusta on kiinnostava ajatella, että tämä lähetystyön toimikunnan kokoonpano itsessään kantaa, uskaltaisin väittää, jopa kirkko-opillista sanomaa. Koinonia ei ole vain yhteystyötä, vaan syvällisemmin osallisuutta. Osallisuutta Kristuksessa ja siksi myös osallisuutta hänen lähetykseensä. Haluaisin siksi ajatella, että tämä toimikunnan rakenne ei ole käytännöllinen ratkaisu, vaan ehkä kuvaus, ikkuna meidän kirkomme lähetystyön DNAhan.
ja oikeastaan eräänlainen allegoriakin kirkollisesta yhteydestä, joka palvelee kirkkomme missiosta. Haluan ajatella, että tästä yhteydestä käsin on hyvä tehdä yhdessä työtä. Kirkon lähetystyön toimikunta kokoaa edustuksellisesti eri kirkolliset toimijat yhteisen pöydän äärelle. Kirkon toimikunnan rakenne, jossa tämä osallisuus voi toteutua muun muassa kuulemisena, neuvonpitona ja yhteisenä vastuun kantamisena huolena kirkon missiosta. Tämä on ehkä toimikunnan keskeisin funktio. Lähetystyön toimikunta on yksi niistä paikoista, jossa tämä yhteys saa konkreettisen muodon kirkon elämässä. Voimme ajatella näin, että kun se vaikkapa valmistelee jotain asiaa piispainkokouksella, se tuo mission kysymykset kirkon hengellisen johtamisen ytimeen. Yksi tehtävistä on se, että kirkon lähetystyön toimikunta tukee myös kirkon lähetystyön keskusta, joka toimii tukien, koordinoiden, tehden näkyväksi kirkon yhteistä tehtävää niin seurakunnissa, hiippakunnissa kuin globaalissa kumppanuudessa. Se toimii sillan rakentajana teologisen ja strategisen työn sekä kirkon arjen lähetystyön välillä. Kirkon rooli Jumalan transformoivan työn välikappaleena edellyttää, että sen elämä rakentuu koinonia-yhteyden varaan. Kirkon jatkuva uudistuminen kolmiyhteisön Jumalan yhteydessä on oleellinen osa sen uskollisuutta omalle kutsumukselleen maailmassa ja tässä ajassa. Kun edistämme yhteistyötä, rakennamme koinoniaa, joka heijastaa ympärillemme kolmiyhteisen Jumalan omaa yhteyttä ja rakkautta. Kirkon lähetyksessä yhdessä Isän, Pojan, Pyhän Hengen lähettämänä ja kantamana. Tässä yhteydessä ja tästä kutsumuksesta käsin saamme yhdessä palvella kirkon lähetystehtävää tässä maailmassa. Kiitoksia. Lämmin kiitos Dora ja Taneli näistä terveisistä. Saimme juuri viime elokuussa olla kirkon lähetystyön toimikunnan kanssa ja yhdessä lähetysjärjestöjen edustajien kanssa Valamon luostarissa viettämässä sellaista muutaman päivän retriittiä, suunnittelupäiviä. Yhdessä tämä työ on erittäin tärkeää, että me tehdään sitä yhdessä ja saadaan yhdessä jakaa ne haasteet ja ilonaiheet. Ja seurakuntien ääni tulee kuuluviin. Näistä aiheista olisi tosi mielenkiintoista keskustella lisää nyt yhdessäkin, mutta valitettavasti meillä odottaa täytekakkukahvit meitä, eli on kahvitarjoiluaika. Ja ajatuksena as director of church England with her family. So now we are going to give the word to you, Rosalie, and thank you that you are joining us today. Please. Thank you. It's great to be with you. I'm sorry I can't actually see any of you, but I trust you're there because I hear your voices, and it sounded like an excellent coffee break for those who are in person in the meeting room. So thank you for having me join you for this afternoon. And the title that I was given, or maybe I chose it, for this talk is Discerning the Signs of the Times. Is there mission in the Bible? So there's already a question in that first title, but I want to ask you another question. What does it mean for us to be good news people? Good news as in the gospel of Jesus Christ. What does it mean to be good news people in today's world? Now, as you know, the word mission doesn't actually appear in the Bible, but it remains a deeply biblical concept that is very intimately tied to how we understand discipleship and our identity in Jesus, as individuals and as community, as church. Now, as was just introduced, I work for the United Bible Societies, and part of our mission is to equip Christians with the transformational power of the Bible. That's at the heart of what we do all around the world, every corner of the earth. Bible Societies partner and serve with all churches and Christians to be witnesses to the power of the Word of God.
and the radical changes that come about when Christians are indeed seen as good news people. The Bible offers Christians today a way to think about mission and to discern the signs of the times so that we can be prophetic witnesses for peace in a world torn apart by so many wars. And when I first started writing this, there was a little less chaos in the world than there is now. So I found it quite shocking, in a sense, to come back to this paper that I wrote, started a while back, and to think about our world today. So what does mission look like? How can we discern the signs of the times to be witnesses for peace in this torn apart world? Wars between countries, wars within families and communities, violence against ourselves and God's good creation. How does the Bible speak into the shifting landscapes of our times? So, as I said, I like the Bible, and where our focus in the Bible Societies is, of course, on Scripture. So I want to look at a couple of biblical stories to see how these might inform how we think about mission today. And I'm going to start with the prophet Jeremiah. So in the Bible, there's lots of narratives that suggest competing ways in which God deals with God's people. And competing ways that the people listen to and understand the divine calling. And one of these examples is the rival narratives in the book of Jeremiah. So, as you know, the story of Jeremiah recounts the final days of Israel and Judah under Assyrian domination and the transition from the domination by the Assyrians to the Babylonians under King Nebuchadnezzar. The expanse of the Babylonian Empire led to the destruction of Jerusalem and the temple, and everything burned to the ground. So imagine in 1 year, very quickly, 587 BCE, everything falls apart. For Israel and Judah, there was the destruction of the temple, the removal of their king, so the Davidic king and the temple destroyed just like that. And it was a loss, not just personally or for the people, but it was a loss of their national prestige, and it left them questioning, what is our special relationship to God? What is our calling? What happened in that year demanded a total rethinking for the people of God, for them to understand or reimagine what it meant to be God's people. There was, in a sense, you could call it an epistemological crisis going on in Judah. And when there's a crisis, as there are many today, we need new narratives, new ways to talk to one another, new ways to think about how we are challenged to be witnesses in our place and our time. And today the church faces similar crises and questions about our place and our mission in this troubled world. Jeremiah's story reflects, more than most of the other prophetic books, a situation of huge conflict. So it's helpful, I think, to look at this story as a lens through which the Christian community today can examine our own calling to be a missionary people, a people who follow Jesus of Nazareth and speak God's peace into the changing landscapes of these days. The conflicts in Jeremiah's time are multiple. They're within the community of Judah, they're within communities who were exiled in Babylon, and there's conflicts. Oh, now I can see all of you. Hello. Thank you. And conflicts within communities in Judah, within the exiles that were taken to Babylon,
conflicts that persist even after the people return from exile. You could look at the book of Ezra for some of those examples. Jeremiah's prophecies survived, and that in itself is extraordinary. That a people, so the post-exilic, the people, the Jews who then put together their canon, kept Jeremiah in the Bible, which is amazing because it's a really bad picture of the people of God. And yet they thought, no, we need to keep this story that shows a very bad light on us in our canon. And so it's extraordinary that we even have the book with us, but thank goodness we do. There's a little book that was written, about 30 years ago now, by Stephen Fowle and Greg Jones, called Reading in Communion. They use Jeremiah's story to show how an understanding of ethics and mission has to be embodied in particular practices that are shaped by the virtues of patience, hope, and faith. They explained that the situation in Judah was such that it demanded a complete reappraisal. Something had to be done in that crisis. On the one hand, there was the false prophet Hananiah, who was calling the people to join Egypt in a revolt against Babylon, and saying that if they did that, join Egypt in the revolt, then the Lord would bring Israel through the war and restore peace to Jerusalem. On the other hand, there was Jeremiah telling the people, no, stay in Babylon. You're going to be there a long time. You know the famous text, plant gardens, get married. In that, you will find your peace. Build your houses. In that way, you will be fulfilling your mission under God. But the people didn't have the ears to hear what Jeremiah was telling them. And so it's quite tragic. They weren't trained to hear the words of God. And that pushes us to ask, are we trained? Do we practice these virtues of patience, hope, and faith in order to be able to hear even difficult words, as were the words that God spoke through Jeremiah? But the people didn't have those faithful practices that shaped them into being a faithful people. They hadn't engaged in practices of interpretation and following the law in ways that would allow them to hear that what Jeremiah was saying was indeed God's word to them. Sadly, as you know, Jeremiah's story doesn't end in 587. After the siege of Jerusalem, the king is blinded and taken into exile. Nebuchadnezzar leaves a remnant in Judah, including Jeremiah, and puts someone else in charge of the place. They try to make some of the things work, but that fails because, again, the people are not ready to listen to Jeremiah. Following the death of the other guy that had been put in place, the people rebel against Babylon, and there's terrible violence in the way Nebuchadnezzar reacts to their revolt, and so the people decide, actually, we're going to go to Egypt and not join Egypt in a revolt. That had failed. So they end up going back to Egypt. Karl Barth put it so poignantly. He says, so Israel returned to the place from which Yahweh had once called them and led their fathers and mothers by the word of Moses. The difference is that this time the prophet is not leading. He goes and disappears in Egypt and disappears with the people in Egypt. In Jeremiah's story, we see the consequences of what happens when God's people are not faithful to the mission that God has entrusted to them. The text reflects, one, a failure to discern the signs of the times. They didn't see what Jeremiah saw in
in the Babylonians and in the possibilities of mission in that place. The second thing, there was an inability to listen to God and to God's prophet. And third, there was the judgment on the people's disobedience. At the same time, the fact, as I've already mentioned, that Jeremiah is even included in Israel's canon points to lessons learned by that post-exilic community and the sense that the practices of confession and repentance are fundamental to a people if they are going to be transformed by God's word and obey God's call. Now, I think you can't separate an understanding of Christian mission from the person and work of Jesus of Nazareth, or from the calling that each one of us has as individuals and as church to a life of discipleship. The life of discipleship can't be divorced from a life that witnesses, that is in mission to the life, that witnesses to the life, death, and resurrection of Jesus in ways that confronts the powers of this age. Mission in the Bible is about discerning the signs of the times as we live into what St. Paul wrote in Romans. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your minds, so that you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Romans 12:2. Now, the theme of imitation of Jesus or participation in Christ isn't, well, it can include mystical, existential, and almost pietistic communion with Christ, yes, but it's not just that. It's actually thoroughly apocalyptic. It's transformative. It's about participating with Christ in a conflict with the structures and powers of the present evil age, as the Bible puts it, in a manner that was pioneered by Jesus himself in his life, trial, and crucifixion. Throughout Jesus' life, as we read in the Gospels, we see Jesus crossing boundaries and opening up spaces for those who are outsiders to be included, those who are at the edges of society to be brought to the center. In so doing, Jesus is also teaching his disciples and us that a life of obedient witness is a life full of breaking down the barriers that divide us. Mission in this sense is not an old-fashioned notion of a Western missionary traveling to the far corners of the world to preach the gospel. Rather, mission is the disciple and the community that witnesses to this radical transformation and inclusion in the very unique contexts in which God places God's people. There's an African-American theologian, contemporary theologian named Willie James Jennings, and he argues that mission, in this sense of being apocalyptic, is about becoming better storytellers. To tell this story well, the church needs to embody the practices of silence and vulnerability. But silence and vulnerability have not been the marks of Christian mission throughout modernity. So, what it means to be church today requires learning the skills necessary to become better storytellers, and these would include the silence and the vulnerability. Christianity, especially in the West, doesn't have a great record of silence and vulnerability, which means we're probably not very good at storytelling. As Jennings argues, in the North American context, our story of salvation really never touches the ground of our identities. It makes no difference to the way we organize our common life, at least in America, and you can decide about Finland. And 3, it creates churches that are by their very form of life socially impotent.
We have, through our church life, I'm quoting, we have, through our church life, reversed the power of messianic witness. For us to become better storytellers, better witnesses, Jennings proposes 2 lessons. The first is listening to the nations, and this means beginning in silence. So it's a big, when we think of mission, we don't necessarily think of silence, and that's what he's pushing us to think about a bit more. To listen to the nations entails beginning in silence. He explains that our experiences they're formed by language within the crucible of story, which means that others speak through us, and thus we need to listen to one another in a new way. This first lesson requires that mission be vulnerable, open to listening to such stories. Indeed, to be vulnerable is to be always in the shadow of death. Those who are vulnerable are always tempted to take hold of whatever is offered to them to secure their survival, to ensure safety, to establish dominance. It's deeply uncomfortable to be vulnerable. In other words, the silence that is required to discern the signs of the times requires giving up any attempt at self-enclosed existence, and at the same time a willingness to live at the borders where other stories can be heard and can shape us. It requires that we seek the very insecurity which we have learned to avoid, the insecurity of living amongst and with otherness without trying to overcome or assimilate that otherness. It's the vulnerability that is witnessed at the cross. The second lesson, he argues, is what he calls living in the temptation of Jesus. He draws on Dietrich Bonhoeffer to suggest that our temptations are first not our own, but they are the temptations of Jesus' body and its members. When you look at those temptation narratives in the gospel, we see that what Jesus is offered by Satan is precisely what every people wants to secure. Self-sufficiency, feeding of its own, safety, power. Every ethnic group, all peoples, want to rule the world. We all want to find a way to secure our own national vision, to guide our nation in what is true and good and beautiful. But the tempter always offers these things to us, and we always fall. We chose and we choose to worship a nation creature rather than the creator of all peoples. To draw on Bonhoeffer's suggestion, Jesus in the desert is Israel in the desert, as Jesus retraces the temptations of his people. Yet where Israel fell, Jesus resists, and in so doing, he seizes our temptations, making them his own. They are forever his temptation, so that his victory may forever be our victory. In this way, Jesus interrupts the stories of the nations, including Israel. He disrupts these stories of all the peoples and becomes himself the master storyteller. Bonhoeffer helps us see that no one individual or people has the power to carry his or her own story. No one has the strength to interpret their own life, even when we want to. By interrupting our stories, Jesus weaves together other stories, new identities that are at the heart of the new humanity established in his body, and new practices, including mission, that are shaped by Jesus and enabled by the Spirit. Jesus is the Messiah that communicates fully what is God's destiny for humanity. The future to which Jesus points is not just any destiny abstracted from the contingencies of history,
but it is fully embedded in the particularities and practices of people. This is the new mode of communication that Jesus offers us. It's a new way in which he calls humanity to live in relation to creation. It's one way that he calls humanity to live in a way that you can only understand what this way of living is by participating in it. You can't be part of it without being part of it in that sense. So it is only by participation in God's mission, which itself can only happen through Christ, that we can come to understand what it means to be truly human and how our identity is shaped by practices of peace and witness rather than violence and oppression. In a world that tries to self-determine, whether it's nations or individuals and societies that are debating what is human, what is artificial intelligence, what is this or that, the biblical texts point us to Jesus. You don't first ask, what does it mean to be human? You look to Jesus and then you say, only through Jesus can we know what it means to be fully, truly human in the way that God has created us. And it's only in that participation and in embodying those practices of silence, of confession, of repentance, and of listening that we can be genuine witnesses for peace and discern the times and discern God's calling on us in this place. So yes, our identity is only shaped, and the identity of our mission is shaped by these practices of peace and silence and justice rather than violence and oppression. So what does it mean to be good news people? We look to Christ and to these examples that he gives us of breaking down these boundaries and becoming more fully human as we witness to the kingdom that he inaugurated in himself. So I'll stop there, and I'm told that there might be some time for questions. Thank you for having me. Kiitos, I think, is the right word. So, thank you very much, Rosalie. It was a great pleasure to hear your lecture. And now there is time for questions. Eli nyt on mahdollisuus asettaa muutama kysymys Rosalille. I really liked the thing you were speaking about Christians as good news people, and it was very wonderful how you came to concluded with the same thing, Christians as good news people and what it does mean to us nowadays. So, but some questions, eli olkaa hyvä, kysymyksiä hänelle, ja voi mielellään asettaa englanniksi tuon mikrofonia. Noin, näkee. Very much. Can you hear my voice? Nope. You can. Okay, thank you very much for your words. You said, I understood, that we need identity of being Christian, that we need but how to develop Christian identity that is not national identity, that is not the cultural identity, or any other. How to develop Christian identity in the midst of cultures and the shifting societies and the Trump and Putin and this politics? Thank you. I think I got that. How do we develop a Christian identity that's not nationalistic and all of that? That's, I think, what I heard. Well, I think a couple of things. One is it's not about removing ourselves,
let's just move to Mars and be abstracted. No, you're Finnish. I'm Brazilian, although I live in England, and we are shaped by our stories, our histories, our genetics, and our societies. So it's not about creating a bubble around ourselves. I think what we see in the Gospels, and certainly in Jesus's life, he never stopped being Jewish. You know, Jesus was thoroughly a Jewish man from the first century, and very much feet on the ground. That's an Portuguese expression, but anyway, definitely embodied in that place. But I think ideally what our communities, our churches should help us together in conversation, in discernment, is when the society around us, when our nation or whatever, or in the case of the Gospels, you know, whether it's the Romans or the Jewish religious leaders, where their practices and the way the Jewish leaders, for example, were pushing the people wasn't actually consistent with the way God had called them in the first place. So part of the challenge, you know, that Jesus challenges them is this misguided notion of nation and kingship even. And so I think what we need one another. We all have weaknesses as individuals and as communities and churches and countries. And we have our blind spots, and they are blind spots. So you actually need someone else to point it out to you. Later on, we read in the book of Acts how Peter needed Paul to say, no, that is not the right. You can't act one way when you're with James and the other apostles, and a different way when you're with Gentiles. No, that is not a consistent shaping of your identity in Christ. So we all Peter needed Paul to point that out to him. The disciples needed the people in the beginning of the book of Acts to say, hey, don't forget the widows. What about our widows? And together in that very nitty-gritty conversations about what is best for this time and place, that is how our identities are shaped. Always returning to the scriptures, I think. I'm a big fan of Bible studies. I think it matters a lot how we read the Bible together. It's one of the reasons why I quoted that book, Reading in Communion, and how reading the Bible and struggling with it, with the difficult parts as well, together can help shape and form and reform our Christian identities. Still very Finnish. I'm still very Brazilian, but that mostly comes out during a football match. And you're still very Finnish, but it is about finding that way together, so that the world will know and see Christ in us. Yes, thank you. There is still time for questions, eli vielä voi laittaa kysymyksiä. Ehkä 1 tai 2 kysymystä. Jos saan pyytää, niin tuutte vähän lähemmäksi tätä, koska Rosalie kuulee meidän äänen tätä kautta. Ole hyvä. Thank you very much for your wonderful presentation. My question is very concrete. What do you want to say to the Christians in the Middle East, in Israel, in Palestine, and for us here
to help and to relate to the Christians and people in Israel and Palestine and in the Middle East. Sure. Yeah. Well, my first thought is not to say anything at all, and actually to listen, to be present, whether us, personally or through others, friends, colleagues, sisters and brothers that are there, and with whatever's in my power or capacity to do, to create those spaces and places where their voice can be heard, I think is the first most important thing, because I'm not sure I have anything useful to say to them in that sense. It's about listening and being with them. I have a good friend that is not from the Middle East, but travels often to the Middle East, to Syria and Iraq, simply to be. That's all she does. She is simply there, oftentimes crying, with people, mostly women, with the women there, and praying, of course, and praying with them. I think from the outside, for us, at least here, we've participated in different protest makes it sound too grand. It's more of ways to resist the ostracizing and the rejection of people from the Middle East in this country, where I live. So, everything from friendships to pressuring the pastor at church to make sure that that the church is a welcoming and secure place, that we will stand against government if needed, in this space, to protect and keep safe. Yes, thank you. Kiitos paljon. Annetaan raikuvat aplodit hänelle vielä. Kiitos. So thank you, Rosalie, and have a blessed year with your family and in your work. Thank you very much. It's been an honor to be with all of you. Yes. I have to get to Finland again this year. It's like, I think someone at the Bible Society, last time I was there, said, "Oh, you're just a regular, like part of the family." On tilastojen mukaan sen sijaan laskenut koko ajan vuoden 2010 jälkeen. Korona-aikana notkahdus oli suuri. Tämän lisäksi järjestöt saavat lahjoituksia yrityksiltä ja yhteisöiltä sekä lahjoituksia yksityishenkilöiltä ja testamenttilahjoituksia. Kirkon lähetysjärjestöt ja kirkon ulkomaanapu saavat tukea myös valtion kehitysyhteistyömäärärahoista. Näihin tietysti liittyy tietty epävarmuus aina poliittisten tilanteiden muuttuessa. Sitten eräänlainen kuuma peruna, pappisvihkimykset kumppanuuskirkoissa. 2 ryhmävihkimystä Inkerin kirkossa ja muutama muu kumppanuuskirkoissa toimitettu pappisvihkimys ovat olleet julkisen keskustelun aiheina. Ne ovat päätyneet piispainkokouksen käsiteltäviksi. Kirkon lähetystyön toimikunta ja kirkon lähetystyön keskus ovat valmistelleet päätöksiä. Ongelmana näissä vihkimyksissä oli, että papiksi vihityt asuivat Suomessa ja toimivat
vihkiä kirkoissa osa-aikaisesti. Näytti myös siltä, että heidän tehtäviään ei ollut määritelty riittävän tarkasti. Tekemäni selvityksen mukaan kirkon lähetysjärjestöjen kumppanikirkoissa on 1980-luvulta lähtien vihitty papeiksi huomattavasti enemmän kuin nämä, mitkä on ollut julkisen keskustelun aiheena. Ainakin 24 kirkon lähetysjärjestöjen ja 3 muiden kirkollisten järjestöjen työntekijää. Lähes kaikilla kirkon lähetysjärjestöillä on ollut kumppanikirkoissa papiksi vihittyjä palveluksessaan. Suuri osa papiksi vihityistä on vihittäessä työskennelleet päätoimisesti vihkijäkirkossa. Vihittävistä useimmat ovat miehiä, mutta myös naisia on vihitty kumppanikirkkojen papeiksi. Sitten seurakuntien missionaarisuudesta. Näkyykö lähetys? Tätä on todella syytä pohtia. Yleinen huoli on vapaaehtoistoiminnan hiipuminen. Puitesopimukset. Seurakuntien ja kirkon lähetysjärjestöjen yhteistyön pohjana ovat olleet nimikkosopimukset. Työn muutosten vuoksi perinteisen muotoisten sopimusten käyttökelpoisuus on tullut kyseenalaiseksi. Kirkon lähetystyön toimikunta onkin valmistellut suositusta puitesopimusmallista, jossa sovitaan yhteistyön periaatteista, jolloin muutosten seuraamisesta tulee helpompaa. Seurakuntarakenteen muutokset. Seurakunnilla on hyvin laaja itsehallinto. Tämä näkyy myös kirkon lähetystyön keskuksen ja kirkon lähetystyön toimikunnan työssä. On valmisteltu suosituksia talousarviomäärärahojen jaosta ja seurakuntien ja kirkon lähetysjärjestöjen yhteistyösopimuksista, mutta seurakunnat seuraavat niitä soveltuvin osin. Eräs kirkkomme erityispiirre on seurakuntayhtymät. Lähetystyön asiat on niissä järjestetty eri tavoin. Joskus yhtymän hallinto päättää talousmäärärahojen jaosta, joskus yhtymän hallinto päättää vain käytettävissä olevista määrärahasta ja seurakunta päättävät jaosta. Seurakuntarakenteen muutokset ovat olleet ennen muuta seurakuntaliitoksia, pienempi liitetty suurempaan. Ne ovat sekä uhkia että mahdollisuuksia. Ja on todella syytä kysyä sitä, että tehdäänkö liian pieniä muutoksia. Tuolla mun kotipuolessani Satakunnassa on aloitettu keskustelu rovastikunnan kokoisesta liitoksesta. Ehkä tätä kannattaisi miettiä, että tehdäänkö liian pieniä muutoksia kerralla. Ja joka tapauksessa paikallisuus on uhattuna näissä liitoksissa. Ja nimenomaan lähetystyö on hyvin paljon ollut perustunut tähän paikalliseen vapaaehtoisuuteen. Sitten maahanmuuttajien vastaanottaminen. Harvassa seurakunnassa on onnistuttu maahanmuuttajia ottamaan vastaan, mutta kyllä niitäkin on. Sitten viimeksi 2/3 haaste. Täällä oli näitä tilastoja ja kaavoja jo vähän esiteltiin. Minulle itselleni on tullut semmoinen mielenkiintoiseksi huomioksi se, että kristittyjen määrä tai kristittyjen osuus maailman väestöstä on pysynyt noin 1/3 toistasataa vuotta. Että mitä muutokset on tapahtunut, niin nimenomaan tapahtunut siinä kristittyjen sisäisissä muutoksissa. Eli 2/3 on edelleen kirkkojen ulkopuolella, eli
näin voi sanoa, että kyllä se työ vielä kesken on. Kirkon lähetystyön keskus ja kirkon lähetystyön toimikunta yhteisen pohdinnan ja suunnittelun mahdollistajana. Niin kuin aikaisemmin tuossa totesin, niin kirkon lähetystyön toimikunnassa on tällä 10-vuotisjaksolla keskusteltu paljon aikaisempaa enemmän kirkon lähetysjärjestöjen ulkomaisen työn asioista. Toimikunnasta on tullut tärkeä informaation ja jakamisen paikka. Tämän kehityksen toivoisin jatkuvan ja vahvistuvan. Toinen alue on nämä johtavien työntekijöiden verkostot, joita KLK pitää esillä. Nämä verkostot on äärimmäisen tärkeitä yhteyden ja käytännön rakentamisessa. Sitten missä kohdataan niitä, jotka eivät ole kuulleet evankeliumia. Tämän tulisi olla keskeisenä aiheena kaikkien toimijoiden työn suunnittelussa. Ja viimeisenä kasvavat vähemmistökirkot kumppaneina. Lähes kaikki kirkon lähetystyön toimikunnan keskustelut uusista avauksista liittyivät yhteistyöhön luterilaisten kirkkojen kanssa. Kirkkojen välisen yhteyden vahvistaminen onkin KLK:n ja KLT:n prioriteetti. Strategisesti voisi olla viisasta käydä läpi näitä lähetysjärjestöjen kumppanuuksia. Rajalliset henkilöresurssit ja myös työn taloudellisen tuen muutokset pakottavat miettimään prioriteetteja. Tosiasiassa tarvittaisiin kahdenlaista toimintatapaa. Suuret ja nopeasti kasvavat kirkot eivät niinkään tarvitse lähetystyöntekijöitä palvelukseensa. Taloudellinen tuki on usein kyllä tarpeellista. Sen sijaan hitaammin kasvavat kirkot tarvitsevat sekä työtovereita että taloudellista tukea. Yhteistyössä niiden kanssa ollaan lähetystyön ytimessä mukana evankeliumin välittämisessä uusille ihmisille myös haastavissa oloissa. Kääntöpuolena on, että suuria vaikuttavuuslukuja on vaikea esittää. Kiitos. Lämmin kiitos tästä, Jaakko. Tänään ollaan saatu tämän symposiumin aikana niin katsoa taaksepäin ja myös katsoa tulevaan, keskustella lähetystyöstä, mitä se on tänä päivänä. Ja nyt varsinkin niin meillä on aikaa keskustelulle jonkin verran enemmän. On varmasti monia ajatuksia tullut päivän aikana ja ehkä ne kaikki arkiston salat, mitä sieltä löytyisi, jos rupeisi kaivamaan niitä tietoja, niin ne niitä on vaikea tiivistää sellaiseen lyhyen mutta niin meillä on tänä päivänä ollut mukana myös Timo Vasko, joka on ollut aika monta vuotta töissä täällä kirkon lähetystyön keskuksessa, ja Pekka Yrjönä Hiltunen myös on ollut täällä. Että ehkä teillä on jotakin sellaisia, joita te haluatte kommentoida tai jakaa näistä menneiltä vuosilta, tai ajatuksia, kysymyksiä, kommenttia. Nyt on mahdollisuus siihen. Vasko. Tein ensin tässä lahjoituksen. Kirkon lähetysasiain neuvottelukunta lähetysyhteistyön rakenteena 1954-1975. Tämä on yleisen kirkkohistorian pro-gradu-työ, jonka on tehnyt Henri Liivola 2001. Niin tässä nyt päästään historian niin kuin alkujuurille tämän gradun avulla. Sen lahjoitan ja sitten menemättä nyt suurempiin yksityiskohtiin, paitsi mainitsin tuon Ekumeeninen missio- ja uskontodialogi, joka on eräänlainen juhlakirja, viime vuonna ilmestyi, ja siinä lähetysteologin näkökulmasta olen koonnut keskeisiä teemoja,
jotka vois vielä kantaa eteenpäin nyt lähetysstrategiaa ja ajattelua ylipäänsä niin yhteisiksi, miten sanoisi, materiaaliksi eri yhteyksiin, niin siinä on käyttötavaraa. Tässä tämä gradu ja oma teosluettelo niin koelkoon nykytilanteeseen. Kiitoksia, Timo. Lämmin kiitos tästä. Pekka Yrjänä, ole hyvä. Niin tosiaan semmoisen minikirkkohistoriallisen nytkäyksen takia niin mä olin töissä kirkon lähetystyön keskuksessa. Aluksi onko tämä päällä? Mä pidän niin kuin ihan muodon vuoksi tätä vaan. Pelkkään, okei, lujemmin pitää puhua. Ja tämä teema aluksi oli uususkontosihteeri tai uususkontotyön kenttäsihteeri. Ja sitten lopuksi olin uskontodialogin asiantuntija. Ja mä joskus mietin, että minkähän asian mä tunsin. No. Mutta tämä teema on mua kiinnostanut aina. Nyt me oltiin viime marras-joulukuussa olin Intiassa 3 viikkoa. Ja vähän turistina, mutta meitä kiinnosti vaimoni ja sitten retkikumppanin kanssa se Tuomas-kristillisyys, Marthoma-kirkko, joka yhden tarinan mukaan on syntynyt vuonna 1952 siellä, kun Tuomas oli hypännyt juutalaiseen kauppalaivaan. Sieltä tuli 150 laivaa kulki Rooman ja Intian rannikon välillä. Ne vei sinne viiniä ja toi sitten riikinkukkoja ja mausteita. Ja no toi virallisemman todistetun jutun mukaan on 325 eteenpäin. No, sitten tämä Marthoma-kirkko kiinnosti meitä. Se on tietysti jakautunut kauheasti. Siellä oli osa liittyy Itä-Syyrian kirkkoihin, osa Länsi-Syyrian kirkkoihin, osa katoliseen kirkkoon, osa anglikaanikirkkoon. Sitten helluntaakirkossa on myöskin oma Marthoma-porukkansa. Ja sitten mä muistan, että noin 16 vuotta sitten olin Leonmäki-Kanchissa, siellä missä asuu tuo Dalai Lama, ja siellä näin yhden vanhan englantilaisen kirkon, jossa oli pappina Marthoma-kristitty. Ja kysymys oli siitä, me käytiin niissä kirkoissa, kysymys on siinä, mikä on siinä voimana, että vuonna 1952 aloittanut kirkollinen traditio tuottaa edelleen vahvoja, toimivia kristittyjä. Sanotaan, että Intiassa ei ole yhtään, tämä on nyt liioittelua, ei ole yhtään, koska siellä on jenkkejäkin, yhtään semmoista kristillistä järjestöä, jossa ei olisi Marthoma-kristittyä johdossa. Mistä se tulee se voima? Mistä se spiritualiteetti nousee? Mistä? Mä kysyin siltä Dorotilta, se oli hyvä alustus hänelle. No sitten sama kysymys tuli mieleen, kun oli lokakuussa kirjamessut. Mä oon ollut tekemässä yhtä sellaista kristillisen järjestön, hyvän lähetysjärjestön mukana tekemästä kristillistä kirjaa, jonka julkaisujuhlat oli kirjamessuilla. Siellä oli siis valtava massa, 24 ihmistä kuuntelemassa sitä avaustilannetta. Samana päivänä oli Kirje Buddhalta kirjan julkistus, jossa oli myöskin Mitra Virtaperkon, joka on Zen-munkki, sen kirjassa zen-buddhalaisuudesta, ja se oli aivan täynnä jengiä se sali. Ja mä myöhästyin sieltä, koska Helsingin liikennelaitos ei päästänyt mua kulkemaan, kun ei tullut busseja. Mutta se tosiasia, että se oli hirveästi porukkaa. Mikä on se spiritualiteetti? Nythän Suomessahan tämä spiritualiteetti myy. Siinähän kannattaisi meidän kirkon, jos me ollaan kiinnostunut spiritualiteetista, niin ottaa buddhalaisilta niin kuin muutamia juttuja ja ruveta markkinoimaan sitä. Vai onko meillä jotain semmoista Marthoma-kristillisyyttä, joka pystyy skabaamaan sen kirje Buddhalta. Se on mä olen parasta aikaa lukemassa sitä kirjaa. Se on erittäin mielenkiintoinen, että voisinko saada vastauksen, mutta voi olla, että mun voimat ei riitä niin kuin buddhalaisuuden kamppaamiseen. Mutta nämä kysymykset on edelleenkin olemassa, että se lähetystyö, niin siellä olisi kannattanut miettiä se porukka, joka oli siellä kirjamessuun, se on valtava haaste Suomen kirkolle. Että mikä spiritualiteetti voi olla tarjolla tälle jengille, joka siellä on. Se on piispain kokouksen tehtävä ratkaista tämä seuraavassa kokouksessa. Kyllä, lämmin kiitos.
tämä kytki kivasti tähän piispa Jarin niin menestystekijöihin, että mitkä on ne kirkon menestystekijät ja mistä me löydetään ne ja osataan tarttua siihen menestystekijöihin, kun ne tulee vastaan. Muita kommentteja ja kysymyksiä? Laura, ole hyvä. Kiitos oikein paljon. Mä oon nykyinen Pekka Yrjänä. Mä olen siis Laura Huovinen ja toimin ulkoasian osastolla Kirkon lähetystyön keskuksessa uskontojen kohtaamisen asiantuntijana. Nykyään tämä työ on oikeastaan jakautuu 3 asiaan. Se jakautuu verkostoihin, se jakautuu vaikuttamistyöhön ja se jakautuu kouluttamiseen. Ja voi olla, että nykyisin ei ole aivan kosher sanoa uskontodiplomaattisista syistä, että yritetään kampata tai kampittaa buddhalaisuus, mutta sen sijaan me on kyllä koitettu hakea esimerkiksi, nyt juuri uusi koulutus on alkamassa ja henkilöstökalenterissa jo julkaistu, jossa Hiljaisuuden ystävien ulkoasianosaston ja kirkon koulutuksen kanssa tehdään yhdessä tällaista, mitä spiritualiteetti on muuttuvassa maailmassa kristillisestä kontekstista. Minkälaiset ovat ne reunaehdot, joita esimerkiksi suuntaviivoja uskontojen kohtaamiseen dokumentissa annetaan, mutta toisaalta minkälaista ja minkä näköistä se spiritualiteetti voi olla, joka on ehkä jotain muuta kuin mihin me olemme tottuneet, mutta joka on selkeästi kristillisen viitekehyksen sisällä. Ja mä ajattelen, että tämmöistä sillottamista me kyllä tarvitaan, ehkä sen kampittamisen sijaan. Se oli hyvä provosoiva heitto kyllä. Heti provosoidun. Hyvä, kiitos tästä. Lähetystyö on myös niiden polkujen löytämistä, että mistä löytää tien eteenpäin. Joo. Ole hyvä, ei ole ylärajaa olemassa. Kiitos. Tällainen luterilaisen seurakuntalaisen näkökulma. Tämä on ollut hieno tilaisuus ja kuulee sellaista, mitä ei oikeastaan kuule tuolla paikallisseurakunnassa. Ymmärrettävästikin, mutta silti mun tämmöinen haaste on se viestintä myös, joka onnistuisi ja tavoittaisi myös paikallisen seurakunnan ja siellä luottamushenkilöitä ja seurakuntalaisia ihan yleisesti. Eli tähän lähetyskuvioon kyllä kaivataan aika paljon sellaista hyvää viestintää täältä kokonaiskirkon ja aina täältä piispalta ja lähetystoimikunnalta lähtien. Voi olla, että sitä jouduttaisiin jotenkin kehittämään sillä tavalla, että se on helpommin opittavissa tai ymmärrettävissä. Mutta tämä olisi semmoinen iso kysymys omasta mielestäni. Kiitoksia. Kyllä, kiitos paljon. Juuri tänä aamuna, kun tulin tänne, niin katsoin Ruotsin kirkon ja oli tehnyt sellaisen kivan mainoksen, jossa mainostettiin Raamattua ja siinä esiteltiin Raamattua ja ihmisille eri elämäntilanteissa, minkä Raamatun kohtiin tarttua, mutta ei ikinä kerrottu sitä vastausta, että mitä siellä Raamatun tekstissä sanottiin, niin mietin sitä, että tämä voisi olla yksi sellainen viestinnällinen niin kuin kanava, että miten voisi myös viedä sitä sanomaa täällä kotonakin, ja ei pelkästään siellä kaukana. Ja se on totta, että joudutaan ja halutaan, lähetys on jatkuvaa muutosta, että etsitään niitä uusia teitä ja kanavia, että miten tavoitetaan, miten tiivistetään niitä kumppanuuksia täällä Suomessa ja miten tehdään sitä siellä maailmalla, niin että se evankeliumi Jeesuksesta menisi sinne ja myös palaisi meille sieltä maailmalta. Niin jaettuna evankeliumina. Joo. Esa Luukkala Viron kirkon lähetyskeskuksesta. Minä myös haluan antaa pienen lahjan tässä kirkon lähetysten keskukselle. Tämä on pieni risti, jonka on tehnyt yksi suomalainen eläkeläinen. Ja täällä kun piispa ja muut ovat puhuneet kohtaamisista, niin kyllähän se lähetystyö lähtee siitä, että me itse olemme kohdanneet Jeesuksen Kristuksen ja me kohdataan lähimmäisemme ja halutaan antaa se sama sanoma eteenpäin. Kiitos kutsusta tänne. Olen myös sitä mieltä, että tämä on ollut hieno tilaisuus ja rohkaisee tekemään työtä eteenpäin. Kiitos.
Täällä oli vielä toinen kommentti. Joo, kiitos. Janne Hassinen, uudistumisen näkökulmasta niin mietin tällaista kysymystä, minkä Jaakko Rusama otti sen esityksensä lopussa näistä vainotusta kristityistä ja heidän asemasta, että miten meidän kirkko ja viralliset lähetysjärjestöt on jotenkin ottanut huomioon tämän näin, ja ajattelen, että tämä haavoittuvuus ja toisten kristittyjen kuunteleminen, että se voisi olla sellainen uudistumisen paikka meille. Ja nythän Open Doors tekee loistavaa yhteiskristillistä työtä tämän teeman kanssa, mutta voisiko tässä olla meille sellainen uudistumisen paikka? Kiitos. Hyvä näkökulma. Mitä opittavaa meillä on vainotulta kristityiltä ja miten me pystytään seisomaan heidän rinnallaan ja tukemaan heitä. Varmasti tämä on sellainen näkökulma myös, joka niin kuin saattaa paikallisseurakunnissa ehkä olla vieraskin monelle, että me ollaan totuttu siihen, että kristittynä saa olla ja sitä omaa uskontaa saa elää, niin siinä on paljon opittavaa myös meillä. Haluaako joku kommentoida tähän tai jo. Ihan vain kommenttina tähän näkökulmaan, että on tärkeää seistä kärsivän kirkon rinnalla, kärsivien kristittyjen rinnalla. Kylväjä tekee sitä, Sansa tekee sitä. Meillä on työtä, josta me ei voida julkisesti puhua, mutta me tehdään todellakin tällä alueella töitä. Ja median kautta voidaan tavoittaa niitä, joita muuten ei voida tavoittaa. Jos saan yhden esimerkin sanoa. Meidän kumppani tekee WhatsAppien kautta työtä, lähettää lyhyitä raamatun lauseita, rukouksia, rohkaisuja, ja se menee hermoston tavoin hyvinkin laajalle ja semmoisille paikkakunnille, missä ei ole muita kristittyjä. Sieltä tuli yksi palaute, joka oli tämän kaltainen. Kiitos teidän viesteistänne. Olen alueeni ainoa kristitty. Viestit ovat minulle kuin valonsäteitä taivaasta, ja tiedän, etten ole yksin, vaan että kuulun joukkoon, joka on paljon suurempi kuin mitä olen ehkä kykenevä ajattelemaan, mutta minä tiedän, että en ole yksin. Me seistään median kautta, me seistään suoran avustamisen kautta, me seistään pakolaistyössä. Nämä voisi joskus koota sillä yhteen ja näyttää, että mitä me yhdessä teemme. Me tehdään tätä, me ei olla kädettömiä, me ollaan liikkeellä, me taistellaan kärsivien kristittyjen rinnalla ja tehdään kaikkemme sen eteen, että evankeliumi kuuluisi kulttuuriin sopivalla tavalla. Kun tässä on vielä puhuttu tästä tavallaan näkökulmasta, että meidän pitäisi kuunnella paikallisia kumppaneita, niin me ei pelkästään kuunnella Sansassa, paikalliset kumppanit tuottaa kaiken sisällön, ottaa vastaan palautetta, seisoo rinnalla, verkottaa paikallisiin seurakuntiin. Useat medialähetyksen tekemät raamattuopetukset on sellaisia, että monet paikalliset seurakunnat riippumatta tunnustuskuntataustasta käyttää tätä materiaalia oman seurakuntansa pienryhmissä. On alueita, missä seurakunta ei voi kokoontua kovinkaan turvallisesti, mutta pienryhmät kodeissa ei herätä huomiota. Meidän on hyvä tietää, että me tehdään paljon sellaista työtä, mikä ei tule näkyväksi meidän keskusteluissa. Vielä yksi näkökulma. Meidän kumppani tekee viittomakielistä sisältöä alueella, jossa on poikkeuksellisen paljon kuulovammaisia, ja sitten he joutuu tekemään sen tekoälyä käyttäen, että se, joka viittoo, häntä ei tiedä, kuka hän oikeasti on. Tämmöinen pieni näkökulma, että työtä todella tehdään. Kiitos. Olisiko viimeinen kommentti Petrille, ole hyvä. Sitten annetaan sana Ristolle sen jälkeen. Kiitoksia. Niin kuin hyvin usein, kun toi Mikko Matikainen pyytää puheenvuoron, niin huomaan olevani usein perässä komppaamassa, mutta sitä tämä on tämä hyvä yhteistyö toimikunnan puitteissa ja muutenkin. Mutta siis todettakoon vain tärkeän asian kommenttina myös se, että yhtyneet raamattuseurat, jonka alustaja tässäkin tilaisuudessa puhui, 155 Bibliaseuralla ympäri maailmaa muodostaa maailman laajimmalle levinneen verkoston, isomman kuin YK. Ja yksi verkoston vahvuuksista on nimenomaan sen kyky seistä ihmisten rinnalla hyvin erilaisissa tilanteissa. Myös Suomen Bibliaseuran kansainvälisissä hankkeissa yksi kori tai painopistealue on ne paikat, missä
kristityt saattaa olla ahtaalla ja missä ei ole helppo toimia, mutta missä bibliaseurat pystyy toimimaan raamattujen saatavuuden ja raamatun käytön edistämisen hyväksi. Et se on, kuten Mikkokin sanoi, niin se on työtä, jossa ei mennä läheskään aina yksityiskohtiin, mutta viime vuoden loppupuolella lähestyimme seurakuntia keräyksellä, jonka tuotto käytettiin nimenomaan tämän työn tukemiseen. Kiitos paljon. Nyt seuraavaksi voin antaa mikrofonin niin piispa Jarille. Joo, tosiaan. Kiitos ystävät. Lyhyt kommentti tuolle Jaakolle. Vielä. Sulla on ollut aina vahva lähetysinnostus ja nyt se näkyy siinä, että olet jaksanut lukea näitä komiteamietintöjä ja pöytäkirjoja läpi. Arvostan sitä, se oli ihan oikean suuntainen tulkinta. Pari pientä kommenttia. Me puhumme sopimusjärjestöistä ja lähetysjärjestöistä. Silloin kun puhutaan lähetysjärjestöistä, niin tarkoitetaan sitä 8. Ja kirkon ulkomaan apu on sitten niin kuin humanitaarisen työn kansainvälisen diakonian järjestö, niin se ei ole varsinaisesti lähetysjärjestö. Ja sitten kun puhumme niistä kaikista, niin silloin puhumme sopimusjärjestöstä. Ja toinen pointti, niin tästä lähetystyön strategiasta, niin siitä päättää piispain kokous, ja se niin kuin valvoo sitä, että semmoisena kommenttina. Lämmin kiitos Kirkon lähetystyön keskuksen väelle, koko väelle tämän järjestämistä, ylipäätänsä siitä työstä, mitä teette, että saatte meidät tällä tavalla yhteen. Seurakunnan työmuodoista vahvoja on Jumalan palvelus, elämä, diakonia, kasvatus ja lähetys. Ja minun havaintoni on se, että näistä lähetys meinaa jäädä jalkoihin. Ja vetoan siihen, että kaikki me yhdessä olemme seurakunnissa puhumassa tämän lähetystyön puolesta. Et sitä tarvitaan, se ei saa jäädä lapsipuolen asemaan. Vielä kerran niin lämmin kiitos kaikille, jotka osallistuitte, myös te, jotka olette jossakin siellä verkon takana. Kiitos lämpimistä kiitoksista. Me olemme kuulleet hyvin monenlaisia asioita tässä iltapäivän mittaan ja sivuttu hyvin monia mielenkiintoisia lähetyksen teemoja, jotka tavalla tai toisella kertovat siitä, että lähetys on pysyvä osa kirkon elämää. Ja nämä teemat, joita ollaan käsitelty, niin ne näkyvät myös meidän kirkon elämässä, kirkon lähetystyössä, seurakunnissa ja hiippakunnissa. Toki me kamppailemme niiden kanssa, että saisimme ne entistä näkyvimmäksi, mutta joka tapauksessa. Ja tähän loppuun haluaisin korostaa 3 seikkaa, jotka ovat nousseet esiin tämän iltapäivän aikana. Ensimmäinen on, tuossa jo symposiumin otsikossakin puhutaan Jumalan lähetyksestä. Puhutaan hienosti myös Missio Daysta, joka tuli terminä käyttöön jossain viime vuosisadan puolen välin paikkeilla Villingenin lähetyskonferenssissa muun muassa 1952. Ja sitten on osittain kritisoitukin, varsinkin viime vuosina, mutta toisaalta siitä on tullut teologista pääomaa globaalille, valtaosalle globaalia kristinuskoa, jos näin voisi sanoa. Eli ideana lyhyesti se, että lähetys on kolmiyhteisen Jumalan lähetystä, se kuuluu Isälle, Pojalle ja Pyhälle Hengelle, joka ymmärryksenä mahdollistaa uusia tapoja ymmärtää kirkon vastausta, ensinnäkin Jumalan ilmoituksen Raamatussa, mihin Rosalie meitä myöskin johdattelijat, erityisesti siis Kristuksessa. Kirkko ei omista lähetystä, vaan saa osallistua Jumalan lähetykseen suureen liikkeeseen tässä maailmassa. Osallistuminen on siis samanaikaisesti valtava etuoikeus, se on lahja, mutta se on myös tehtävä. Toinen, tämäkin asia on tullut selkeästi esiin tänä iltapäivänä. Lähetys ja lähetystyö on yhteistyötä. Se on lähetysyhteistyötä ja ehkä sanoisin näin, että siinä korostuu tällä hetkellä vielä enemmän tällaiset henkilökohtaiset yhteistyösuhteet, vieraanvaraisuus ja ystävällisyys. Ihan tällaisia
tällaisia asioita mainitsisin. Vähintään siinä määrin kuin missä instituutiolle tyypille sopimuspohjaiset toimintamuodot tai sopimukset. Ja minusta tämä on aika ymmärrettävää nopeasti muuttuvassa maailmassa, koska me kohtaamme ihmisiä, mutta sitten instituutioiden välillä rakennettavat suhteet, missä muodossa ne syntyvätkin, ne syntyvät paljon hitaammin. Lähetys kulkee hyvin nopeasti tämän päivän maailmassa, ehkä nopeammin kuin varmaan itsekään ymmärrän, vaikka sitä yli 4 vuoden ajan tuolta Genevestä käsin seurasin globaalisti. Eli mistä siinä on kysymys? Siinä on hyvin perustavaa laatuista yksilön ja lähetyksen välistä suhteesta. Sitä, että kristityt ovat yhtä Kristuksessa ja rakastavat toisiaan. Eli Taneli Analopas hienosti puhui tästä koinonia ja mission tai missio-ekumenian suhteesta, ja missio johtaa ekumeniaa. Ja vielä kolmanneksi mainitsisin sen, mistä piispa Jari hienosti toi esiin, mitä toit esiin, että globaalin etelän kristillisyys ja sen vaikutus ja merkitys tässä maailmassa. Nyt kun kristinuskon demograafinen painopiste on selvästi siirtynyt Afrikkaan, Aasiaan, Etelä-Amerikkaan, tarkoittaa sitä, että entistä niin sanotusta lähetysmaista on tullut keskeisiä toimijoita tämän päivän lähetystyössä ja lähetyksessä. Ja me täällä globaalin pohjoisen lähetystyön toimijat, kun me olemme yhteistyössä näiden veljen ja sisarten kanssa siellä globaalissa etelässä, niiden alueiden kirkkojen, näiden alueen kristittyjen kanssa, me pääsemme mukaan oppimaan ja muuttumaan yhteistyön heidän kanssaan. Valtavaan prosessiin, joka on ollut käynnissä ja joka toivottavasti pääsemme yhä entistä enemmän tässä kirkossa ja seurakunnissa ja hiippakunnissa osallistumaan. Näihin tällaisiin näkymiin me alamme sitten päättää tätä missiologista symposiumia. Kiitos kaikille, jotka tulitte. Kiitos kaikille, jotka seuraatte siellä striimin takana etäyhteydellä. Kiitos kaikille puhujille ja kaikille kysymysten ja kommenttien esittäjille. Samoin kuin teille, jotka tavalla tai toisella teitte tämän symposiumin mahdolliseksi. Ja kiitos kirkon lähetystyön toimikunnan jäsenille ja kirkon lähetystyön keskuksen henkilökunnalle, joita, jos ei ole tässä on tullut aikaisemmin ilmi, niin siis Laura Huovinen tuolla, Johanna Björkholm-Kallio tässä. Kiitos Johanna erinomaisesta juontamisesta. Ja Vesa Häkkinen, joka istuu tuolla tietokoneen takana ja on hoitanut tätä tekniikkaa erinomaisella tavalla.